täysistunto alkaa. Suoritetaan nimenhuuto. Päiväjärjestyksen ensimmäisenä asiana on suullinen kyselytunti, jossa esitetään kysymyksiä ministereille. Pyydän paikalla olevia ministereitä astumaan ministeriaitioon ja pyydän niitä edustajia, jotka haluavat esittää kysymyksen, painamaan P-painiketta ja nousemaan seisomaan. Edustaja Skinnari. Arvoisa puhemies, ehkä noin 50 000 suomalaisessa kodissa, jossa reuma on tullut odottamattomaksi vieraaksi monilla lapsilla syntymästä lähtien, niin on tullut surullisena, järkyttävänä uutisena se, että heidän merkittävin eurooppalaisen laatupalkinnonkin saanut reuman sairaala ollaan päästämässä konkurssiin. Hallitus on ollut tästä tietoinen, niin ministeri Risikko, Katainen kuin myöskin valtiosihteeri Nummikoski, joka on Kansaneläkelaitoksen hallituksen puheenjohtaja. Eli kokoomuksella on tässä ollut erittäin merkittävä paikka nähdä, mitä on tapahtumassa. Säätiön hallitus on tehnyt päätöksen siitä, että konkurssiin mennään, jos ei 2 miljoonaa euroa tule. Ensi maanantaina kello 13 postitalossa on säätiön valtuuskunnan kokous. Siihen mennessä on löydettävä ratkaisu siihen, että 2 miljoonaa, joka on väliaikainen ratkaisu, kantaisi aikaa, pitää nämä rahat käytännössä olla. Onko hallitus valmis siihen, että maanantaina nämä rahat ovat tämän Heinolan reuman käytettävissä niin, että konkurssia ei tule? Ministeri Risikko. Herra puhemies, entisenä reumapotilaiden hoitajana kannan todella suurta huolta siitä, että mitä on tapahtumassa Reumasäätiön sairaalalle. Reumasäätiön sairaalahan on ollut vuosikausia tällainen osaamiskeskittymä reuman hoidossa, mutta ennen kaikkea lasten reuman hoidossa. Sain tietoa tästä vakavasta taloudellisesta tilanteesta 21.1. ja siitä lähtien meillä on ollut virkamies, joka on ollut mukana selvittämässä sitä muun muassa reumasairaalan johdon kanssa, että mitä tässä voidaan tehdä. Saamieni selvitysten mukaan syy tähän taloudelliseen tilanteeseen on yksinkertaisesti se, että sairaanhoitopiirit eivät ole enää ostaneet niitä palveluja, mitä reumasairaala olisi tuottamassa, ja myöskin Kelan kilpailutuksessa he ovat hävinneet nämä kilpailutustilanteet. Ja tämä on nyt meillä tilanne on se, että olen tehnyt sairaanhoitopiireille kyselyn tästä asiasta, että miten potilaiden hoito voi jatkua. Sitten myöskin olen pyytänyt pääjohtaja Huhtaselta selvityksen tästä Kelan roolista. Kelahan on sekä omistajana säätiössä että myöskin sitten kilpailutuksia pitäjänä näissä kuntoutusasioissa. Ja valitettavasti ministeri Hyssälä ei ole tänään paikalla. Hän vastaa Kelan toiminnasta, mutta se, että kyllä tässä on selvitykset nyt meneillänsä ja sitten kun ne valmistuvat, niin toivomme tietysti, että voimme auttaa, mutta se, että todella tilanne on se, että ei ole tullut tilauksia. Pyydän nyt niitä edustajia, jotka haluavat esittää lisäkysymyksen, nousemaan seisomaan ja painamaan V-painiketta. Edustaja Skinnari. Puhemies, te arvoisa ministeri olette olleet vuoden 2008 lopusta lähtien tietoisia siitä, että ongelmia on juuri niitä, joita tässä toitte esille. Reuman sairaalan johto kutsui teidät kirjallisesti käymään siellä. Teillä ei valitettavasti ole ollut mahdollisuutta tähän, vaikka tämä on erittäin tärkeä asia. Samaten valtiovarainministeri Katainen on tästä saanut tiedon, ja hänen valtiosihteerinsä Nummikoski, kuten sanoin, on Kansaneläkelaitoksen hallituksen puheenjohtaja. Niin kyllähän tässä tietoa on tämän asian tilasta ollut. Ja nyt näiden niin lapsipotilaiden, joita noin 150 tulee vuosittain,
ja sitten muidenkin osalta, niin tilanne on se, että Heinolan reumasairaala on ainoa paikka Suomessa, jossa nämä ihmiset voidaan panna kuntoon. He voivat olla työelämässä mukana, niin kuin täällä toissapäivänä monet kävivät näyttäytymässä. Ja jos tämä viedään pois, niin heistä ei enää ole työelämää. Ja puhumattakaan siitä inhimillisestä hädästä, joka niiden perheiden ja ihmisten osalta on olemassa. Niin minusta on nyt käsittämätöntä se, että nyt lisäbudjetti on täällä eduskunnassa, ettemmekö nyt yhteistyössä saada sitä 2 miljoonaa ja sitä, että kun tämä Lex Reumana on aikoinaan tämä syntynyt 1951, että Lex Reumana mentäisi eteenpäin vaikkapa 4 vuotta, jossa olisi valinnanvapaus ja se, että Reuman sairaalaan voisi turvautua ne, jotka sitä todella käytännössä tarvitsevat. Ministeri, nyt tehdä tässä asiassa todella jotakin. Ministeri Risikko. Arvoisa herra puhemies, rouva puhemies, anteeksi. Reumahoitohan on muuttunut vuosien varrella ja se on edellä lailla yksi syy siihen, että tällaiset kirurgiset toimenpiteiden tarve on vähentynyt, mutta se ei poista sitä, etteikö tarvita paljon kuntoutusta ja erityisesti korostan tässä lastenreumahoitoa. Meillä on Suomessa erikoislääkäriseura Duodecimin tekevät käypähoito-ohjeet, joita on sitten jokaisessa sairaanhoitopiirissä sovellettu ja se on nimenomaan sitä vaikuttavan hoidon. Mitä me olemme nyt tekemässä, niin sairaanhoitopiireille on tämä kysely. Meillä on myöskin jatkuvasti pohditaan sitä, että mitä me voimme tehdä tälle keskittämisasetukselle. Meillähän on 2006 tehty keskittämistä koskeva asetus, jossa todetaan lasten reuman hoidosta, että se tulee keskittää. Ja myöskin se, että meillä on nyt, me odotamme näitä selvityksiä vielä lisää. Se, että maanantaina on tämä valtuuskunnan kokous ja se, että nyt tietysti se, että mikä on Kelan kanta siellä, koska Kela kuitenkin on siellä myöskin läsnä. Ja tietysti mä odotan myöskin pääjohtaja Huhtasen kantaa tähän asiaan. Edustaja Erkki Virtanen, lisäkysymys. Arvoisa puhemies, reumasairaalan konkurssi merkitsisi vain kahdenlaista katastrofia. Se on tietenkin ensinnäkin katastrofi niille lapsille ja nuorille potilaille, jotka menettävät parhaan mahdollisen hoitonsa. Mutta on se katastrofi myöskin suomalaiselle terveydenhuoltojärjestelmälle. Eihän voi olla mitään järkeä siinä, että paras mahdollinen reumaosaaminen ja parhaat mahdolliset hoidon välineistöt jäävät käyttämättä. Sitähän tapahtuu, jos maanantaina tulee konkurssi. Ja siksi on tehtävä välittömästi jotakin, mutta se ei pelkästään tietenkään riitä. Ministeri Risikko, te olette ministeri Hyssälän kanssa tässä nyt jo yli 2,5 vuotta verissä päin tapelleet tästä terveydenhuoltolain sisällöstä. Siinä yhteydessä olisi kenties ollut aikaa hieman enemmän kuin pelkästään keskittämisasetuksen myötä kiinnittää huomiota siihen, että miten reuma-asema turvataan, koska me kaikki olemme tienneet sen tilanteen. Mitä te nyt aiotte ministeri Risikko, tehdä yhdessä toivon mukaan ministeri Hyssälän kanssa siihen, että myöskin jatkossa turvataan reuman mahdollisuudet toimia keskeisenä osaavana suomalaisena reumaosaamiskeskuksena, jossa saadaan parasta suomalaista reumahoitoa, eikä aika. Se hoito jää kokonaan tyhjän päälle. Ministeri Risikko. Arvoisa rouva puhemies, minulle tämä asia, että siellä on taloudellinen katastrofi, selvisi 21.1. eikä yhtään aikaisemmin. Koska se, että me olimme sopineet, että tämä tapaaminen tapahtui silloin, ja silloin sain myöskin tämän adressin. Siitä päivästä lähtien ministeriön virkamies on ollut mukana selvittelemässä tätä tilannetta, pohtimassa asiantuntijoiden kanssa, muun muassa reumatologiyhdistysten puheenjohtajan, reumakirurgian yhdistyksen puheenjohtajan kanssa siitä, että mitä tässä Suomessa voidaan tehdä, että me voimme vahvistaa reumahoitoa jatkossa. Se, että mitä me sitten teemme kaiken kaikkiaan terveydenhuoltolakia tehdään ja sillä vahvistetaan kaiken kaikkiaan tätä hoitoa, yleensäkin terveydenhuollon hoitoa. Se, että meillä on nyt tällainen osaamiskeskittymä, olen aivan samaa mieltä edustajan kanssa siitä, että sitä osaamista, mikä reuma on kehittänyt,
sitä ei missään nimessä saa hukata. Ja aivan varmasti kaikki sen mahdollisuuksien puitteissa tehtävä työ tehdään. Tälläkin hetkellä siellä virkamiehet selvittää sitä, mitä tässä voidaan tehdä. Se, että tällä hetkellä meillä ei ole mahdollisuus antaa esimerkiksi sellaista asetusta, että potilas voisi valita hoitopaikan, minkä tahansa hoitopaikan, koska se tarkoittaisi sitä sitten, että silloin pitäisi voida ihan mihin tahansa, myös yksityiselle sektorille valita se hoitopaikka. Ja meillä on tulossa valinnanvapauden lisäys julkisella sektorilla. Edustaja Rehula. Puhemies, yksikään reumapotilas, ei lapsi eikä aikuinen, ei saa jäädä vaille hoitoa. Ministeri Risikko, kysyn teiltä. Mitä maanantain jälkeen tapahtuu? Voivatko ne, jotka ovat tällä hetkellä sinun huolissaan, niin omasta terveydestään kuin ne omaiset, joiden läheisistä on kysymys, olla turvallisin mielin sen suhteen, että maanantain jälkeenkin heidän hoitonsa jatkuu? Ja toinen osa, milloin me saamme tietoomme, millä aikataululla sen asetuksen, jolla reumasairauksien hoito asetustasoisesti turvataan tässä maassa? Ministeri Risikko. Arvoisa rouva puhemies, se, että miten jatkuu reuman hoito, niin se on todella nyt sairaanhoitopiirit, heiltä on kysytty sitä, että miten he varmistavat, mikäli tämä konkurssi realisoituu ja tapahtuu niin, että reumasairaalan toiminta loppuu. Ja sitä tietoa me odottelen ihan näillä hetkilläkin, että mitä vastataan. Meillä on otettu yhteyttä esimerkiksi sairaanhoitopiiri Päijät-Hämeen sairaanhoitopiiriin, myöskin Pirkanmaan sairaanhoitopiiriin ollaan oltu yhteyksissä siitä, että kun suurin osa potilaista on nimenomaan siltä alueelta, ja he ovat vakuuttaneet, että hoito pystytään jatkamaan. Mutta totta kai me haluamme varmistaa sen, koska se on tehtäväni. Ja se keskittämistä koskeva asetus on tällä hetkellä tekeillä, tai siis arvioita. Meillähän on 2006 vuonna annettu asetus, mutta mitä sille pitää tehdä, niin se on tällä hetkellä arvioitavana. Ja se on silloin 21.1. kun on tavattu nämä reuman henkilöt, niin silloin heidän kanssa on käyty se keskustelu, että tämä asetus on mahdollinen, joka auttaa tässä asiassa. Mutta muistutan nyt sitä, että nykyasetuksessakin sanotaan tästä lasten reumasta, että se tulee keskittää. Edustaja Väätäinen. Arvoisa rouva puhemies. Aika erikoinen tunnelma on tässä keskustelussa. Te ministeri sanoitte, että reumapotilaiden hoito keskitetään. No, nyt se on ollut keskitettynä Heinolan reumasairaalaan. Mihinkä te olette päättäneet sen keskittää tämän jälkeen, kun reumasairaala on loppumassa? Toiseksi olette laittaneet sairaanhoitopiiriin kyselyn. Me tiedämme, että se vie aikaa, mutta ennen sitä tarvitaan jo reumasairaalan turvaamiseksi päätöksiä. Oletteko te varmistaneet sen, että sairaanhoitopiireissä todella on sitä osaamista? Siellä ei riitä, että siellä on yksi lääkäri, joka osaa reumapotilaiden hoitoa, vaan siellä tarvitaan myös koko hoitotiimi ja osaavaa henkilökuntaa. Monesta sairaanhoitopiiristä on kerrottu, että he eivät pysty hoitamaan reumapotilaita sillä tahdilla kuin mitä tarvittaisiin, varsinkaan sillä ammattitaidolla. Ja mä nyt luulen, että ministeri on kyllä nyt aika ison asian ja paljon vartijana, jos te otatte nyt kontolleen sen, että reumasairaalan toiminta päättyy ja luotatte siihen, että Erva-alueella olisi tätä ammattitaitoa, mitä siellä ei selvästi ole. Näin on. Ministeri Risikko. Puhemies. Se, että koska minä saan ne kyselyihin vastaukset, niin toivon saavani mahdollisimman pian jo huomenna. Ja se, että sen perusteella me pystymme arvioimaan sitä, että miten hyvä tilanne meillä Suomessa on. Mutta nyt kyllä muistuttaisin kysyjää siitä, että ihmettelen, kun te toteatte, että sairaanhoitopiireissä ei ole osaamista, niin kysyn, että miksi sairaanhoitopiirit eivät sitten ole ostaneet reumalta. Ja sen minä haluaisin, teistäkin on moni sairaanhoitopiirien valtuustoissa ja hallituksessa, jos nyt nostettaisiin käsi ylös, kuinka monen sairaanhoitopiirin hallituksen ja valtuuston jäsenenä te tiedätte, onko ostettu reumalta vai ei. Ja se, että miksi ei sitten ole ostettu, se on hyvä kysymys. Edustaja Räsänen. Puhemies, te ministeri sanoitte, että vasta tammikuussa saitte tiedon siitä, miten vakava tämä Heinolan reumasairaalan tilanne on. Ja ihmettelen tätä, sillä kyllä minulla tuo tieto oli jo viime lokakuussa ja tein siitä teille kirjallisen kysymyksen.
johon te vastasittekin. Ja siinä kysymyksessäni vaadin jo silloin lokakuussa toimenpiteitä reumasairaalan toiminnan pelastamiseksi. Nyt kysyn teiltä, ministeri, että aiotteko te huolehtia, että tuo Heinolan reumasairaalan konkurssi, joka on jo maanantaina uhkaamassa, voisi saada ikään kuin hätäavuksi tuon 2 miljoonaa euroa, ja sen jälkeen kyllä ministeriöllä on mahdollisuus ohjeistaa sairaanhoitopiirejä niin, että kilpailutuksessa huomioidaan nämä laatuseikat, eikä pelkästään tuijoteta halvempaan hintaan. Ja kyllä korkeaa osaamista vaativan sairaalan lakkauttaminen on täysin järjetöntä, sillä samaan aikaan muutoin kuitenkin yritetään keskittää vaativat hoidot tiettyihin yksiköihin. Se on täysin vastoin myös hallitusohjelma ja paras lain henkeä, jos tämä Reumasäätiön sairaala nyt päästetään kariutumaan. Ministeri. Rouva puhemies, kuten äsken aikaisemmassa puheenvuorossani sanoin, siitä, että on kysymys näin katastrofaalisesta tiedosta, sain tietää vasta 21.1. Kysyin siellä todistajien läsnä ollessa, että kuinka kauan, mikä on niin kuin se aika, jolloin on ihan niin kuin kaikista vaikein tilanne, että ihan konkurssi uhkaa. He sanoivat, että kevät selvitään, mutta kesällä se sitten on. Siitä syystä pistin virkamieheni siihen ihan selvittämään tätä asiaa. Ja siitä on käytössä muistio, mitä on tapahtunut kevään aikana tai tämän kahden kuukauden aikana, ja se on teille mahdollisuus saada käyttöön. Te sanoitte, että minun pitäisi tehdä sellainen laki, joka sanoo, että pitää ostaa laatua. Kyllä sellainen laki on olemassa. Kilpailutuslainsäädäntö sanoo, että kokonaistaloudellisesti edullisin, ja ei mikään laki estä ostamasta laatua. Mä kovasti ihmettelen sitä, että te aliarvioitte nyt toisaalta niitä sairaanhoitopiirienkin osaamista ostaa laatua. Kyllä he varmasti, mutta mikä on syynä? Onko se talous, onko se mikä siinä on sitten syynä, vai onko niin, että niitä osaajia on siellä sairaanhoitopiireissä? Tämä on se tulkinta, mikä meidän ministeriössä on, että reuman hoito on muuttunut ja sairaanhoitopiirit ovat itse ottaneet hoitaakseen. Mutta haluan korostaa sitä, että tiedän, että reumasairaala on erittäin osaava ja lasten reuman hoidossa meillä tulee olemaan ongelma, ellei reumasairaalan osaamista pystytä hyödyntämään. Edustaja Guzenina Richardson. Arvoisa rouva puhemies, kyllä nyt täytyy sanoa, että ministerin puhe on paikoin jopa näitä reumasairaalan asiakkaita kohtaan pilkkaavaa, koska me puhumme nyt lapsista, jotka tarvitsevat tätä hoitoa, ja me puhumme aikuisista, jotka tarvitsevat tätä hoitoa työkykynsä ylläpitämiseksi. Ministeri on ollut tietoinen omien sanojensa mukaan tammikuusta asti. Mitään ei ole tehty. Hän on nyt todistanut tämän omilla sanoillaan sieltä aitiosta. Ja nyt kysynkin sitten varavaltiovarainministeriltä, olisiko hallitus kuitenkin nyt valmis kuulemaan näiden ihmisten hädän ja lisätalousarviossa tämän vaadittavat 2 miljoonaa euroa löytämään niin, että voidaan turvata reumasairaalan tilanne tässä vaiheessa ja sitten etsitään niitä muita keinoja, joilla saadaan turvattua näiden ihmisten hyvä laadukas hoito. Asianomainen ministeri ei nyt ole paikalla, jolle tämä asia kuuluu. Haluaako joku ministereistä vastata? Ministeri Väyrynen. Arvoisa puhemies. Me olemme täällä varamiehisellä joukkueella, ei ole todellakaan varaa valtiovarainministeriä eikä varaa pääministeriäkään, mutta pääministerin sijainen kyllä nyt sen jälkeen, kun sekä pääministeri että pääministerin varsinainen sijainen ovat poissa. Tähän voin vain vastata, että ministeri Risikko hoitaa tätä asiaa parhaan kykynsä ja taitonsa mukaan ja hallitus jää odottamaan, syntyykö jotain sellaisia ehdotuksia, joita koko hallitus joutuu ottamaan kantaa. Ja luotamme siihen, että ministeri Risikko tätä asiaa parhaansa mukaan ja taitavasti hoitaa. Edustaja Akaan-Penttilä. Puhemies, minusta on hyvä, että ministeri Risikko on jämäkästi nyt tarttunut tähän. Se, kyllä se vaan näyttää tästä eteenpäin siltä. Tämä on erittäin vaikea asia. Tämän surumarssin sävelet on lähteneet liikkeelle jo 20-30 vuotta sitten, ne jotka näitä asioita syvemmin tietää. Täällä on opposition aivan turha pullistella siitä, että te olisitte tehneet jotain toisin. Minä näen tämän asian niin, että jos tässä akuutisti halutaan jotain tehdä, niin ikävä kyllä ministeri Risikko ei tässä yksin pärjää. Te tarvitsette avuksenne tämä ministeri Hyssälän, ja sen lisäksi, jos ei pääministeri ja valtiovarainministeri ota tätä katastrofia myöskin tosissaan,
niin meillä ei ole minkäänlaisia osaamiskeskuksia erityisvaativan tason hoidossa Suomessa missään. Tämä asia on erittäin vaikea ymmärtää. 2 minuutissa tästä ei pysty oikeastaan mitään sanomaan. Mutta arvoisat poliitikot, ottakaa kerrankin joskin asia kunnolla huomioon. Mä en ole koskaan ollut niin järkyttävässä tilanteessa kuin eilen, kun tämä mielenosoitus oli, jossa nämä reumapotilaat tuli meille tänne kertomaan, mistä kaikesta heidän kohdallaan tässä on ollut kysymys. Tämä on täysin poikkeuksellinen tilanne, jos ei valtioneuvosto tässä pysty ottamaan eroon näitä asioita. 2 miljoonaa ei ole ollenkaan se, joka tämän ratkaisee. Se on jonkunlainen apuraha, mutta teidän täytyy kyllä ryhdistäytyä kaikkien tässä kunnolla. Muuten mulla menee usko valtioneuvostoon ja siihen, että se pystyy jotain vaativan tason asioita ottamaan spontaanisti ohi. Teidän terveyden on helppo huutaa täällä. Voisitte miettiä niiden potilaiden osalta. Ministeri Risikko. Niin, arvoisa rouva puhemies, odotan myöskin sitä, että voisiko Kela tässä jollain lailla tulla nyt avuksi tässä tilanteessa, kun Kelalla on mahdollisuus ostaa näitä palveluja. Meillähän on tällä hetkellä, en ole valitettavasti ministeri Hyssälän kanssa vielä pystynyt tästä puhumaan, ministeri Hyssälä on poissa, mutta se, että onko nyt mahdollisuus esimerkiksi Kelan, joka pystyy ostamaan palveluja, ja myöskin sitten maanantain valtuuskunnan kokouksessa, jossa Kela käyttää suurinta äänimääräänsä, niin pystyykö siellä jotain sitten pitkittämään tätä tilannetta, että me saamme paremmin sitten selvää siitä, mitä se 2 miljoonaa auttaisi ja kuinka pitkälle se riittäisi. Edustaja Lapintie. Puhemies, tässä Suomen maassa niin reumapotilaat kuin muutkin potilaat joutuvat maksamaan poikkeuksellisen paljon itse sairastamisestaan verrattuna monen muuhun Euroopan unionin maahan, ja nyt ollaan huomattu, että yksityistäminenkin tulee kalliimmaksi kuin julkinen terveydenhuolto, ja toivottavasti ministeri nyt poistaa pelkoni siitä, että tässäkin on taustalla kysymys yksityistämisestä ja yksityisille mahdollisuus kerätä voittoja potilaiden kustannuksella. Mutta eilen tässä eduskuntasalissa äänestettiin taas lisäkuluja potilaille, kun sairaanhoitajille myönnettiin oikeus kirjoittaa lääkereseptejä, niin sen kylkiäisenä oli tuotu yllätys tänne meille kansanedustajille, että sairaanhoitajilla ja terveydenhoitajilla käynti tulee maksulliseksi. Eli minkä takia tätä yritimme vastustaa, ja olen vieläkin ihmeessäni, että minkä takia muun terveydenhuollon uudistuslakien yhteydessä tuodaan edelleen lisämaksuja potilaille, eikö pikemminkin pitäisi poistaa potilaiden itsensä maksavia maksuja? Onko ministeri tuomassa nyt jotain muita ylimääräisiä maksuja, joilla sairaita ja potilaita edelleen? Tuleeko reuma potilaiden käynti myös sairaanhoitajalle maksulliseksi? Ministeri Risikko. Arvoisa rouva puhemies, nämä palvelumaksut, mitkä on terveyskeskuksissa ja nyt sitten sairaanhoitajille myöskin, niin nehän ei ole diagnoosikohtaisia, vaan ne on käyntikertakohtaisia. Nyt muistuttaisin sen, että meillähän on terveydenhuoltomaksu 27,4, se on se vuosimaksu, terveyskeskusmaksu, ja se on se katto. Sen enempää ei tule, vaikka kävisi sillä sairaanhoitajalla enemmän. Eli ei tämä sitä vuosikattoa nosta mitenkään. Edustaja Koskinen. Nyt on muutama päivä tiedetty tämä konkurssin uhka. Ministeri Risikko on kertonut, että 2 kuukautta on tehty selvitystöitä. Edelleen toteatte, että odotatte nyt vastauksia Kelalta ja sairaanhoitopiireiltä. Mutta tämä konkurssi ei odota. Jos se säätiö ja sairaala asetetaan konkurssiin, niin 2 viikossa häipyy se osaaminen. Työntekijät lähtevät ja hakeutuvat ties minne, valtaosin työttömäksi, mutta nyt olisi tämä 3 päivää aikaa tehdä töitä. Eikö se olisi korkea aika saattaa tämä Kelan johto, ministeri Hyssälä, reumasäätiön johto saman pöydän ääreen ja katsoa, miten pystytään välttämään tämä toimivan sairaalan erityisosaaminen hajoaminen? Ministeri Risikko. Rouva puhemies, kyllä tämä aiotaankin tehdä, koska nyt varmasti sitten tämän päivän aikana saan yhteyden pääjohtaja Huhtasen kanssa ja saan kuulla siitä, että mitkä on ne Kelan mahdollisuudet auttaa tässä. Mä ymmärrän oikein hyvin, että Kelan pitää noudattaa myöskin kilpailutuslainsäädäntöä, ja siitä syystä haluan tietenkin keskustella siitä, että kun hiljattain oli eräs kilpailu, että miten sitten siinä käytiin, että mistä syystä reuma hävisi,
koska nyt kun on todistettu sitä, että miten osaamiskeskus on kysymyksessä, niin miten Reuma sitten hävisi siinä kilpailussa, ja sen haluan tietää. Edustaja Paloniemi. Rouva puhemies, Heinolan reumasairaalassa on todellakin sellaista erityisosaamista, aivan kansainvälistä huippuosaamista, jota ei näiden reumasairaiden omienkaan kertomusten mukaan todellakaan ole kaikissa sairaanhoitopiireissä. Eli emme voi hukata tätä osaamista, emmekä voi jättää vaikeasti reumasairaita puutteelliselle hoidolle. Asiahan kuuluu ministeri Risikolle, mutta ellei ministeri Risikko nyt aika nopeasti löydä pysyviä, kestäviä ulospääsyteitä tästä tilanteesta, jotta tämä kysymys voitaisiin ratkaista, niin haluaisin tietää, löytyisikö joltain muulta ministeriltä ulospääsytietä, löytyisikö ulospääsytie esimerkiksi ministeri Pekkarisen kautta? Ministeri Pekkarinen, haluatteko vastata, vaikka asia ei varsinaisesti teidän toimialaanne kuulu? Joo, arvoisa puhemies, on todella vakavasta asiasta kysymys ilman muuta. Mä ymmärrän nyt niin, että ministeri Risikko, ministeri Hyssälä, kenties Kelan johto ja kenties tämä säätiö, jota varmaan sitten tarvitaan tähän myös, katsovat löytyykö ja kuinka laajaan reumapotilaiden hoitoon jatkon edellytykset tuossa erinomaisessa sairaalassa. Ja tämä työ, uskon näin, saa kaiken sen tuen myöskin hallitukselta, mitä nämä ministerit tarvitsee. Onko sellainen mahdollisuus olemassa, että sitten tuo sairaala, jossa työskentelee tällä hetkellä 280 henkilöä, onko sen kapasiteetissa jotain sellaista, johonka voitaisiin osoittaa myöskin muita sellaisia toimintoja, jotka toiminnot voisivat tukea niiden reumapotilaiden hoitoa, ja jotka muut toiminnot voisivat tuottaa sille sellaista liiketoimintaa, joka voisi sitten tuoda koko tälle talolle toimintaedellytykset jatkossa. Tätä työtä on nyt tehty jo jonkun aikaa. Olen käynnistänyt, koska Heinola kuuluu rakennemuutosalueeksi, siellä on käynnistetty tällainen selvitys sille varalle, jos niin käy, että kaikkia sitä kapasiteettia juuri tähän tarkoitukseen ei tarvittaisi. Ja siinä ajatus on kaiken aikaa takana se, että joka tapauksessa siellä tarvitaan reumapotilaiden hoitoa, tietty kapasiteetti, jos sitten jää yli, niin voitaisiin jotain sellaista, joka se tukee sitten koko tuon talon pystyssä pitämistä. Tämä selvitys on tehty ei omin lupinemme niin sanotusti, vaan siinä on säätiön ja Heinolan kaupungin meille antama toimeksianto, ja sen pohjalta tämä selvitys on tehty. Edustaja Kalle Jokinen. Arvoisa puhemies. Nyt kaikkein tärkeintä on huolehtia siitä, että nämä reumapotilaat ja varsinkin lapsireumapotilaat saavat sitä hoitoa, kävi tämän yksityisen säätiön ylläpitämän sairaalan nyt kuinka hyvänsä. Nämä potilaat tarvitsevat sitä hoitoa joka päivä. On harmi, että ministeri Hyssälä ei ole täällä paikalla, jotta olisi voinut kysyä tuosta Kelan mahdollisuuksista turvata tätä siirtymisaikaa, joka tässä nyt välttämättä tarvitaan, kun uusia järjestelyjä tarvitaan. Mutta kysyisinkin vielä tarkemmin ministeri Pekkariselta, koska Heinola kuuluu rakennemuutosalueeseen, ja niin kuin tuossa viittasitte, että on alustavasti jo vähän valmisteltu mahdollisuuksia tukea mahdollisesti tai hakea uusia toimintamalleja Heinolan reumasairaalan jatkamiseksi jossain muodossa. Minkälaisella aikataululla työ- ja elinkeinoministeriö pystyy reagoimaan näihin alueelta mahdollisesti tuleviin esityksiin? Ministeri Pekkarinen. Arvoisa puhemies, tässä kyllä avainosassa ja asemassa nyt ovat siis sosiaali- ja terveysministeriö, Kela ja tuo säätiö. Ja heidän arvio siitä, kuinka paljon tuosta reumasairaalasta tarvitaan kapasiteettia siihen tehtävään, mitä siellä nyt suoritetaan, minkä verran jää sitä kapasiteettia kenties muihin tarpeisiin, niin tämä on tässä pidettävä koko ajan mukana. Tämä ikään kuin varustautuminen tai valmistautuminen sille varalle, että kaikkia sitä ei tarvittaisikaan, se on ilman muuta alisteinen tälle päätehtävälle ja sille, kuinka laajalti niitä toimintoja tarvitaan. Meillä tällaista selvitystä, mä en mielestäni kovin yksityiskohtiin näiltä osin voi edes mennä, tällaista selvitystä on tehty siltä varalta, että 280 henkeä työpaikka paikkakunnalla, jossa on äskettäin menetetty 500 työpaikkaa, on katastrofi kerta kaikkiaan tuolle paikkakunnalle. Niin ei voi päästää tapahtumaan. Edustaja Kiljunen, Anneli. Arvoisa rouva puhemies, reumapotilailla
ja heidän läheisillään on hätää, koska he eivät tiedä, kuinka heidän hoitonsa tullaan jatkossa hoitamaan. Me olemme tänään akuuttitilanteessa ja akuuttitilanteen päällä. Päätökset pitää tehdä jo tällä viikolla, koska reumasäätiön osalta päätöksiä, lopullisia päätöksiä tullaan tekemään ensi viikon maanantaina. Ja kuten täällä on todettu, niin suurin hätä on ennen kaikkea lapsipotilailla ja lapsena sairastuneilla henkilöillä, koska he saavat hoitoa ainoastaan Heinolassa. Vastaavasti myös ministeriö on tehnyt linjapäätöksiä asetuksella ja keskittänyt lapsipotilaiden hoidon Heinolaan. Sekä myös Kela on keskittänyt lapsipotilaiden kuntoutuksen Heinolaan, mikä on ollut erittäin hyvä asia. Nyt ongelmaksi tuleekin se, että jos Heinolan yksikkö lakkautetaan, niin meillä ei ole vastaavaa hoitopaikkaa tarjota missään muualla Suomessa näille potilaille. Ja nyt kun kuuntelin ministeri Pekkarista, haluaisin tarkentaa vielä kerran, koska päätöksiä pitää tehdä jo tällä viikolla. Voinko tulkita sen, että te tulette takaamaan, että tämä puuttuva 2 miljoonaa euroa, joka tarvitaan tähän akuuttitilanteeseen, niin te tulette hallituksessa ajamaan, tukemaan ministeri Risikkoa siitä, että reumasairaalaa ei tulla ajamaan alas? Ministeri Pekkari. Arvoisa puhemies, yritin olla aika tarkka siinä, mitä äsken kerroin, ja mitä tulee rahaan. Ensinnäkin, onko se 2 miljoonaa, jos se on, ja jos sillä ei vain nyt akuuttitilanne, vaan myöskin pitkän päälle ongelmat selvitään, siinä tietysti sen rahoituspäätöksen esitys, se kuuluu sosiaali- ja terveysministeriölle, se on ilman muuta selvä se. Mutta mitä tulee siihen, että riittääkö se 2 miljoonaa niin kuin pitemmällä tähtäyksellä sen toiminnan pyörittämiseen, kysyjäkin siellä pyörittää päätä, eli tarvitaan joku kestävämpi ratkaisu, ja mä luotan tässä nyt siihen, että se, mikä koskee reumapotilaiden hoitoa, mikä se kestävä ratkaisu siinä on, niin sen osaa minua ja minun ministeriöni paremmin sanoa kyllä nimenomaan sosiaali- ja terveysministeriö. Jos sitten sen jälkeen, jos kaikkia niitä tiloja ei tarvita mainittuun tarpeeseen reumapotilaiden hoitoon, niiltä osin näiden toimitilojen täyttäminen sellaisilla toiminnoilla, jotka toimivat samalla kertaa tukee reumapotilaiden hoitoa, se on se, jollekka me annamme sitten kaiken tukemme. Mutta niin kuin sanottu, ensisijainen vetopää tässä asiassa on ilman muuta sosiaali- ja terveysviranomaisille. Edustaja Vistbacka. Kyllä Heinolan reumasairaalan valtuuskunnalle on Vanhasen hallituksen toimesta saatava maanantaihin kello 13 mennessä sellaiset taloudelliset lupaukset, että konkurssihakemusta ei tarvitse jättää. Valtiovallan on tultava nyt tähän mukaan, että tämä ainakin väliaikaisesti, että tämä kriisi eli konkurssihakemuksen jättäminen pystytään välttämään. Kyse on kuitenkin sen verran pienestä taloudellisesta panostuksesta. Muistutan vain hallitusta siitä, että meillä on makuutettu suurta joukkoa noin 1200 turvapaikanhakijaa vastaanottokeskuksessa ja hotelleissa yli vuoden ennen ensimmäistäkään maahanmuuttoviraston puhuttelua. Arvoisa puhemies, kysynkin, eikö nyt olisi aika vaikka tehostaa sitten turvapaikanhakijoiden käsittelyä ja sieltä säästyvät rahat ohjata vaikka Heinolan reumasairaalan toiminnan turvaamiseen. Kysehän on rahasta. Toivon, että pysytään tässä reumasairaala-asiassa, koska se on kysymys, jota tällä hetkellä käsitellään. Haluaako joku ministereistä vastata? Ministeri Risikko. Arvoisa rouva puhemies, vaikka tämä nyt liittyy, te kysyitte tästä turvapaikanhakijoista, että kyllä me niin kuin todella siltä omalta sektorilta me ollaan mietitty niin kuin kaikki vaihtoehdot tässä nyt. Mä haluan nyt vielä muistuttaa sitä, että ei jää nyt kenellekään vaan epäselväksi sitä, että meille siis ministeriön väelle ihan todistajien läsnäolossa kerrottiin, että kevät he selviäisi ja siitä syystä me kuvittelimme, että meillä on kevät aikaa tässä tehdä tätä työtä. Tämä tuli yllätyksenä meille kaikille, että tämä tuli näin nopeasti. Me ollaan kyllä käynnistetty siellä ministeriössä koneet. Me kannamme suurta huolta siitä, että miten reumapotilaiden hoito jatkuu. Ja se, että meillä on nyt saadaan niitä selvityksiä tämän, varmasti tämänkin päivän aikana,
mitä voidaan tehdä sitten jatkossa. Ja kyllä mä olen sitä mieltä, että kun me saadaan nyt tähän vähän enemmän saataisiin aikaa, että sitä ei tarvitse nyt ihan just tehdä sitä esimerkiksi maanantaina, niin tässä olisi mahdollisuus esimerkiksi ministeri Pekkarinen, jos hän siihen mietittäisi näitä yhdessä näitä asioita. Mutta kuten sanoin, selvitykset on vielä kesken. Edustaja Taiveaho. Puhemies, Heinolan reumasairaalan vahvuus on ollut moniammatillisuus, hoidon pitkäjänteisyys ja asiantuntemus sekä laatu. Muutoinhan terveydenhuollon linjana on ollut ennen kaikkea vaativan hoidon keskittäminen, kuten tänäänkin tässä keskustelussa on tullut ilmi. Mutta nyt reuman osalta on käymässä juuri toisella tavalla. On vaarana, että hoito pirstaloituu, hajaantuu ja laatu heikkenee. Eikö nimenomaan tämä vaikea reumaa sairastavien ja lapsireumaatikkojen hoidon keskittäminen olisi järkevää, ministeri Risikko? Ja tässä teillä olisi mahdollisuus linjata tähän suuntaan. Tämänkaltaisia keskityslinjauksia tarvittaisiin pian. Aivan kuten ministeri Risikko totesitte, nyt tämä tilanne on menossa teidän asetuksenne kannalta väärään suuntaan, eri suuntaan. Eli teettekö pian ratkaisut keskittääksenne toiminnot Heinolan sairaalaan? Ministeri Risikko. Arvoisa rouva puhemies, muistuttaisin, että meillä on siis voimassa oleva asetus tästä asiasta vuodelta 2006. Ja nyt on tarkoitus sitä, niin kuin on monessa puheessani ollut esillä se, että tätä työnjakoa ja keskittämistä ollaan muokkaamassa. Ja tätä 2006 vuoden asetusta ollaan arvioimassa, että onko se vielä tämän päivän toimintoihin sopiva. Itse olen sitä mieltä, että esimerkiksi lasten reuma on vaativaa osaamista, vaativa, ja se joudutaan keskittämään jatkossakin. Ja siitä syystä katson, että tämä 2006 voimaan tullut asetus on käypää asetus myös tänä päivänä. Se, miksi sitä ei ole noudatettu esimerkiksi sairaanhoitopiireissä, niin sitä en tiedä. Todennäköistä on, että osaamista on lisääntynyt ja hoito on muuttunut, ja sairaanhoitopiirit ovat katsoneet, että he itse hoitavat lapsireumapotilaat. Vielä edustaja Kahiluoto ja sen jälkeen tämän kysymyksen aloittajalle edustaja Skinnarille. Ja täällä on kyllä lukuisia puheenvuoroja vielä, mutta koska meillä on muitakin kysymyksiä, niin tämän jälkeen siirrymme seuraaviin asioihin. Eli edustaja Alanko-Kahiluoto. Anteeksi, hän onkin poistunut paikalta. Sitten vielä edustaja Skinnari ja sen jälkeen seuraavaan kysymykseen. Arvoisa puhemies, on erittäin hyvä, että eduskunta on keskustellut näin vakavasta ja tärkeästä asiasta. Ja on nyt toivottavaa meidän kaikkien kannalta, erityisesti näiden reumapotilaiden ja heidän läheistensä kannalta, että tämä asia saadaan nyt yhdessä kuntoon. Ja uskon, että ministeri Risikko ja koko hallitus on tässä sillä tavoin mukana, että tämä onnistuu. Että onhan se nyt ihme, jos meillä tällaisessa 2 miljoonan asia, kun me ollaan menossa nyt aikoja kohti, jossa tulee paljon suurempia ongelmia, me pitäisi löytää Suomessa yhteistyö. Ihan sillä tavoin kuin 1951, kun reuma perustettiin 60 vuotta sitten. Se sai 2005 tämän laatupalkinnon, joka omassa sarjassaan vain Nokia on pystynyt. Niin kysyn nyt teiltä, ministeri Risikko, että te nyt yhteenvetona voitte todeta sen, että te ryhdytte kaikkiin mahdollisiin toimenpiteisiin, että tämä konkurssi vältetään niin, että asiat on selviä maanantaina ja raha löytyy. Ministeri Risikko. Puhemies, kuten olen tässä monesti todennut, niin olen huolissani tästä tilanteesta todellakin. Olen myös lähettämässä teille, koska nyt on varmasti hyvä teidän tietää, mitä tässä on tapahtunut ihan oikeasti, niin lähetän teille sen muistion, mikä meillä sosiaali- ja terveysministeriössä on laadittu, mitä on tehty, ja se, että kaikki se voitava tehdään, mitä meidän mahdollisuutena on. Ja se, että mistä se saadaan se 2 miljoonaa, niin me jokainen ymmärrämme sen, että sille pitää olla sitten se suunnitelma tehtynä, että mitä se auttaa, ja sitten, että jos se on vain muutama kuukausi, ja mitä sitten tapahtuu. Sitten ollaan taas samassa tilanteessa. Kyllä mä haluan jatkuvuutta ja nimenomaan meidän potilaat tarvitsevat nimenomaan pitkäkestoista hoitoa, nimenomaan reumapotilaat. Haluan varmistaa omalta osaltani sen, että he myös saavat sitä. Arvoisat kansanedustajat, ilmoitan, että Bosnia-Herzegovinan parlamentin puhemies
Milorad Zikovic seurueineen on saapunut seuraamaan täysistuntoa ja eduskunnan puolesta lausun arvoisat vieraat tervetulleeksi eduskuntaan. Seuraava kysymys, edustaja Tennilä. Puhemies, kysymykseni on ministeri Häkämiehelle. Niin, arvoisa puhemies, ahtaajat joutuvat lakolla hakemaan parempaa irtisanomisturvaa, jossa työnantajillekin tuli vastuuta taloudellisesti siitä, kun he sanovat irti. Ja näin hillitään myöskin varmasti näitä irtisanomisia. Tätä lakkoa kuitenkin rikottiin tällä kertaa todella törkeällä tavalla monilla paikkakunnilla Suomessa. Ja tänään ahtaajat ovat protestoineet tätä lakonmurtotoimintaa vastaan lähtemällä työpaikoilta. Lakonmurtotoimissa oli mukana myös valtioyhtiö Outokumpu. Tähänkö on tultu? Valtioyhtiö jopa etunenässä rikkoo lakkoa. Ja pääministeri puhuu vielä lakkokielosta. Tässäkö me olemme? Miksi te ette puuttuneet tähän Outokummun toimintaan, lakonmurtotoimintaan? Miksi se on tämmöiseksi mennyt? Mikä oli syy, että te toimettomana katsotte, kun valtioyhtiö tällaista harjoittaa? Ministeri Häkämies. Puhemies, nuo tapahtumat koskevat Outokumpu Oy:tä ja sen satamaa, ja haluan korostaa, että tuo satama on yhtiön oma yksityinen satama. Tuona kyseisenä ajanjaksona yritys käytti alihankkijoitaan, jotta toimitukset jatkuivat tuon ahtaajalakon aikana. Olen tietoinen siitä, että ahtaajat ovat tänään poistuneet satamasta vastatoimena tuolle toiminnalle, mutta minulla on käsitys myöskin siitä, että tuo mielenilmaisu jäisi koskemaan vain tätä päivää ja ahtaajat palaisivat huomenna takaisin töihin. Toivon, että näin tapahtuu ja tältä osin voitaisiin katsoa eteenpäin ja on tärkeää, että yhtiön toiminta tältäkin osin palautuu normaaliksi. Pyydän niitä edustajia, jotka haluavat esittää lisäkysymyksen, ilmoittautumaan ja painamaan V-painiketta ja nousemaan seisomaan. Edustaja Tennilä. Puhemies, valtioyhtiöstä vastaava ministeri siunaa lakonmurtotoimet ja pääministeri esittelee avainalojen lakkokieltoa. Vanhasella ei näytä tuo aurinko sopiva rukalta tullessa. Hän nosti eläkeiän 65 vuoteen ja nyt kun tuli Afrikasta, niin esitti, että lakkoja ruvetaan rajoittamaan. Pääministeri ei ole paikalla, mutta pääministerin sijainen on. Mikä se tämän ehkä tulevan pääministerin kanta lakko-oikeuteen on? Oletteko tekin rajoittamassa lakko-oikeutta, jota me työväenliikkeessä pidämme pyhänä oikeutena? Saa tähän muutkin pääministeriehdokkaat vastata, jotta me täällä vasemmalla tiedämme ja ammattiyhdistysliike tietää, kenen puolesta meidän pitäisi oikein niin kuin toiveita ylläpitää. Olkaa hyvä. Pääministerin sijainen. Arvoisa puhemies, tämä ei ole puheenjohtaja eikä pääministeri ehdokkaiden haastattelutunti, vaan hallituksen. Mutta haluan kyllä korjata sen väitteen, jonka edustaja Tennilä kysymyksessä ja lisäkysymyksessä esitti koskien pääministerin lausuntoja. Pääministeri on omia sanavalintojaan käyttäen puhunut työmarkkinoiden pelisääntöjen kehittämisestä niin, että sellaisilta onnettomilta tilanteilta voitaisiin välttyä, jollaisen tämä ahtaajalakko synnytti. Ja tällaista keskustelua totisesti tarvitaan. Tämähän on tarkoitus ottaa esille kolmikantaisesti siinä neuvotteluprosessissa, joka on pantu liikkeelle työnantajien, työntekijäjärjestöjen ja hallituksen kesken. Siinä on mukana joitakin muitakin tahoja. Kyllä tämä on niin vakava asia, että tästä täytyy laaja-alaista keskustelua käydä, eikä minun mielestäni pääministeri ole lausunnoissaan sellaista esittänyt, mitä edustaja Tennilä täällä väitti. Edustaja Ukkola. Puhemies, laittomat lakot ovat, niistä saadut rangaistukset ovat jääneet monen vuosikymmenen taakse. Onko hallituksella aikomusta korottaa, nostaa näistä laittomista lakoista aiheutuvia korvauksia? Ja toinen asia on, että onko tarkoitus, että vahingon korvaukset myös nousevat? Kysymys on siis kahdesta asiasta. Toinen asia on, että meillä on niin sanottu pakkosovittelu, mutta meillä ei ole pakkosovintoa. Ja joissakin maissa on pakkosovinto. Tehylakossa turvauduttiin sovittelulautakuntaan. Voisiko tätä ajatella kaikkiin sellaisiin avainalojen lakkoihin, avainalojen työ,
kiistoihin, jotka vaurioittavat Suomen taloutta. Ministeri Sinnemäki. Arvoisa puhemies, hallituksella ei ole ohjelmassaan näiden sanktioiden muuttamisaikeita ja tällaista työtä ei ole nyt valmisteilla. Työelämän pelisäännöistä sopiminen ja neuvottelu on ennen kaikkea työmarkkinaosapuolten välinen tehtävä. Ja kuten pääministerinkin on todennut tästä asiasta, hän on ollut halukas käymään keskusteluja näistä pelisäännöistä nimenomaan työmarkkinajärjestöjen kesken. Näissä keskusteluissa varmasti kaikki muistavat sen, että lakko-oikeus on hyvin vahva perusoikeus ja sillä on liittymäkohdat myös kansainvälisiin sitoumuksiin, joten sellaisia esityksiä, joissa tätä oikeutta rajoitetaan, on oikeastaan hyvin vaikea tehdä. Tämä ahtaajien lakko oli hyvin vaikea neuvoteltava ja on hyvä, että neuvottelutulos saatiin ja keskusjärjestöjohtajat olivat myös mukana vauhdittamassa tätä neuvottelutulosta. Uskon, että käytännössä parhaaseen tulokseen työmarkkinoilla päästään silloin, kun myös liittokierrosten maailmassa osapuolten neuvotteluvälit ovat jatkuvat ja hyvät, jolloin tulehtuneita suhteita ei liikaa pääsisi syntymään. Edustaja Arhinmäki. Puhemies, on erittäin hyvä, että ahtaajien lakossa saatiin sopimus, mutta erikoista on se, että välittömästi sopimuksen jälkeen sekä pääministeri Vanhanen että valtiovarainministeri Katainen ryhtyi EK:n äänitorveksi. Vaikka täällä nyt pääministeri sijainen Väyrynen väittääkin toista, niin kyllä kansa sen ymmärsi, kun Vanhanen sanoi, että lakko-oikeutta pitää rajoittaa. Siitä huolimatta, että lakko-oikeus on perustuslaissa, ILOn sopimuksissa, Euroopan ihmisoikeustuomioissa todettu perusoikeudeksi. Mielenkiintoista on myös, kun puhutaan avainaloista. Täällä on työtaisteluja rajavartijoilta, sairaanhoitajilta. Tässä talossa rajattu. Nyt halutaan ahtaajat. Mitä ovat ne muut avainalat? Pääministeri sijainen Väyrynen, ehkä tuleva pääministeri, mitkä ovat hallituksen linjaukset lakko-oikeudesta ja mitkä ovat ne avainalat, joita te haluatte lähteä suitsimaan viemään niiltä lakko-oikeuden pois? Ovatko ne kaikki alat, joilla on jotain taloudellista merkitystä? Kuka ministereistä vastaa, pääministerin sijainen? Arvoisa puhemies, hallituksessa ei ole käyty sisältökeskustelua siitä, millaisia pelisääntömuutoksia kenties työmarkkinoille tarvittaisiin. Juuri nämä pelisääntöasiat ovat sellaisia, jotka ovat ensisijassa kaksikantaisia, työnantaja osapuolen ja työntekijäosapuolen välillä keskusteltavia, mutta valtion mukanaolo siinä on tarpeen, ja valtion puolella tietysti kannetaan huolta siitä, kuinka Suomi tulevaisuudessa pärjää, kuinka me voimme kehittää työmarkkinoiden pelisääntöjä niin, että vältytään sellaisilta tilanteilta, joissa pitkäaikaiset vahingolliset lakot aiheuttavat suuria menetyksiä. Nykyään yhteiskunta on sillä tavalla haavoittuva, koko työmarkkinajärjestelmä on sillä tavoin monimutkainen, että kyllä tässä uutta ajattelua tarvitaan. Monet osat näistä pelisäännöistä ovat peräisin aivan viime sotien jälkeisiltä ajoilta. Ja siksi tarvitaan nyt uutta ajattelua ja yhteistyötä osapuolten kesken, neuvotteluja, joilla näitä pelisääntöjä kehitetään. Edustaja Kuoppa. Arvoisa puhemies, työntekijät myyvät työvoimaansa. Ja kyllä minun mielestäni työntekijöillä täytyy olla oikeus silloin myöskin vaikuttaa siihen, millä hinnalla sitä työvoimaa myy ja millä ehdoilla. Jos kauppias myy tavaraa, jos ei hän saa tarvittavaa hintaa siitä, mikä hänelle kuuluu, niin hän ei myy sitä. Ja siinä mielessä lakko-oikeus tulee olla myöskin työntekijöillä perustuslain mukainen oikeus. Ja kysyn edelleenkin ministeri Väyryseltä, onko hallituksen linja, että työntekijöiden lakko-oikeuksia yritetään rajata? Mitkä ovat ne uudet linjaukset, mitä te äsken sanoitte puheenvuorossanne? Tarvitaan uusia linjauksia. Mitkä ne ovat? Rajoittaako ne työntekijöiden lakko-oikeuksia? Lisääkö ne rangaistuksia työntekijöille lakoista? Ja tässä esimerkiksi laillisesta lakosta, joka satamalakossa oli, sitä pyrittiin murtamaan rikkurityövoimalla. Tämäkö se hallituksen linja on? Pääministerin sijainen. Kuten sanoin jo, hallituksen piirissä ei ole käyty keskustelua siitä, millaisia pelisääntömuutoksia tarvittaisiin.
ja uskon, että hallituksessa lähdetään yhteisesti siitä, että se on ensisijassa työmarkkinajärjestöjen asia. Neuvotella näistä, keskustella, tehdä esityksiä. Valtiovalta mielellään auttaa varmasti siinä luovassa työssä, jota tässä tarvitaan. Mutta kaikki tietysti pitää osapuolten kesken sopia. Toivon, että myöskin ammattiyhdistysliikkeen puolella on keskusteluvalmiutta, koska nykyäänhän monta kertaa nämä lakot kohdistuvat toisiin palkansaajiin ja laajemmin yhteiskuntaan tavalla, joka ei ole oikein missään kohtuullisessa suhteessa siihen kiistaan, joka tämän lakkotilanteen on synnyttänyt. Kyllä hallituksen puolella on tässä esiinnytty hyvin tasapuolisesti, ei ole lähdetty ottamaan kantaa yksipuolisesti, vaan korostettu sitä, että nämä ovat pelisääntömuutoksia, joista osapuolten kesken täytyy ensisijassa neuvotella ja sopia. Edustaja Heinäluoma. Puhemies, on nyt hivenen vaikea pysyä kyllä hallituksen eri lausuntojen perässä, nimittäin näyttää siltä, että nämä hallituksen perusoikeuksiin ja työtaisteluoikeuteen liittyvät lausunnot, ne vaihtelevat yhtä tiheästi kuin mitä on tapahtunut hallituksen ja ministeri Lindénin Yle-kannoissa. Nimittäin 2 viikkoa sitten pääministeri sanoi täällä erittäin selkeästi, että hallitus toimii järjestäytymisvapauden puolesta, se on perusoikeus. Edelleen hän puhuu siitä, että on täysi oikeus ja vapaus taistella omien oikeuksiensa puolesta, ja hän sanoi vielä erikseen, että taloudellisia vahinkoja ei katsota sellaisiksi, että se antaisi mahdollisuuden puuttua järjestäytymisvapauteen. No nyt, tänään me kuulemme pitkän litanian pääministerin sijaiselta, että kaikki tekijät ikään kuin johdattaa siihen, että pitäisi rajata lakko-oikeutta. Ja saman on pääministeri sanonut omassa haastattelussa muun muassa Helsingin Sanomissa. Nyt kysyn ministeri Väyrynen teiltä, pääministerin sijaisena, voitteko antaa vakuuden siitä, että hallitus ei tee yksipuolisia muutoksia niin tärkeään asiaan kuin työntekijöiden lakko-oikeus on? Pääministerin sijainen. Arvoisa puhemies. Minäkin muistan nuo pääministerin lausunnot, ne olivat hyviä lausuntoja ja niiden mukaan tietysti toimitaan. Mitä tulee tähän edustaja Heinäluoman kysymykseen, niin täällä hallituksen aitiossa meillä nyt ei ole paikalla pääministeri eikä pääministerin sijaista. Minä olen täällä moneen kertaan sanonut, että nämä työmarkkinoiden pelisääntöihin liittyvät asiat ovat ensisijassa sopimuskysymyksiä. Osapuolten kesken valtiovallan edustajat ovat tarvittaessa mukana. Varmasti tarvitaan lainsäädännön muutoksiakin, mutta näistä asioista on laajalla pohjalla sovittava. Ja nythän on nimenomaan päätetty, että kun käynnistettiin tämä poikkeuksellisen laaja-alainen neuvotteluprosessi Suomen kansantalouden kestävyyden turvaamiseksi, kasvun virittämiseksi, niin siinä yhteydessä laajemmassa kontekstissa nämäkin kysymykset tulevat keskusteltaviksi. Ja toivottavasti kaikilla osapuolilla on ennakkoluulottomuutta ja valmiutta käydä tällaista keskustelua. Ei hallitus lähde mitään asioita sinne esittämään tai tyrkyttämään, vaan katsomme, mitä osapuolet ovat valmiit tekemään. Edustaja Zyskowicz. Arvoisa rouva puhemies, vain 5 päivää sen jälkeen, kun satamissa tehtiin työehtosopimus ja ahtaajat sitoutuivat työrauhaan, he menivätkin päivän lakkoon, joka työrauhavelvoitteen vastaisena on tietysti laiton. Lakko-oikeus, edustaja Tennilä, on todella tärkeä asia. Myös lain noudattaminen ja laillisuus yhteiskunnassa on todella tärkeä asia. Tällä hetkellä laittomista lakoista tuomittavat lakkosakot ovat lähinnä huono vitsi, eli ne ovat maksimissaankin niin pienet, että ne eivät millään tavoin ennaltaehkäise tai sanktioi laittomia lakkoja. Kysyn hallitukselta, ovatko nykyiset lakkosakot mielestänne riittäviä ennaltaehkäisemään tai edes sanktioimaan laittomuuksia näissä lakkoasioissa? Ministeri Sinnemäki. Arvoisa puhemies, kuten totesin jo aiemmin, näiden sanktioiden muuttaminen ei ole tällä hetkellä hallituksen asialistalla, se ei ole osa sen ohjelmaa ja työtä tämän asian parissa ei ole meneillään. On totta, että minkäänlaiset muutokset tällaisiin pelisääntöihin, niin niiden täytyy tulla kaksikantaisista pöydistä sillä tavalla, että niistä on voitu sopia työmarkkinaosapuolten kesken. Ja joka tapauksessa, niin kuin tässä keskustelussa on ollut esillä, lakko-oikeus on vahva perusoikeus ja siihen
millään hallituksella ei ole mahdollisuuksia puuttua. Mutta on toinen kysymys se, että millä tavalla ylipäätänsä työmarkkinoilla neuvotteluvälit toimivat, miten pelisääntöjä noudatetaan, miten hyvät yhteistyösuhteet ovat voimassa. Ja on totta kai hyvä asia, että hallitus on yhdessä työmarkkinajärjestöjen kanssa ryhtynyt toimiin, aika laajoihin toimiin siitä, että me voisimme löytää yhteisiä ratkaisuja Suomen talouden ongelmiin ja talouden tulevaan kasvuun. Tässä yhteydessä päähuomio on nimenomaan taloudessa ja työllisyydessä, hyvinvointimme turvaamisessa, ja tämä on tietenkin sitten yksi foorumi, jossa voidaan keskustella myös muista asioista, mutta luulen, että sielläkin keskeisintä on nimenomaan se, että suomalaisilla on jatkossa työtä. Tähän aiheeseen viimeisen kysymyksen myönnän edustaja Arhinmäelle. Arvoisa rouva puhemies, perjantaina saatiin kauan odotettu sopimus ahtaajien työtaistelussa, ja vielä samana iltana pääministeri ilmoittaa, että hän haluaa rajoita lakko-oikeutta ja vaatii lakko-oikeuden rajaamista. Ministeri Sinnemäki, onko tämä sinusta työrauhan säilyttämisen kannalta järkevää politiikkaa pääministeriltä? Ministeri Sinnemäki. Arvoisa puhemies, pääministeri ei ole ehdottanut lakko-oikeuden rajaamista, ja se on järkevää, koska lakko-oikeus on vahva perusoikeus. Se on naulattu meidän perustuslaissamme ja meidän kansainvälisissä sitoumuksissamme. Sen sijaan työmarkkinoiden pelisäännöt ja neuvotteluvälit, niissä varmasti tarvitaan tästä eteenpäinkin hiomista ja parantumista. Se on meidän kaikkien etu, että myös tässä maailmassa, jossa nyt elämme, jossa on tehty liittokohtaisia sopimuksia, neuvotteluvälit olisivat mahdollisimman hyvät ja että sopimukset syntyisivät mahdollisimman usein ennen kuin ollaan tilanteessa, jossa on menty lakkoon. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Ja seuraava kysymys, edustaja Naukler. Fru talman, den iranska oppositionen har besökt Finland och lyft upp den svåra situationen i det iranska flyktinglägret Camp Ashraf i Irak som attackerades i juli 2009 av irakiska säkerhetsstyrkor. 11 flyktingar dog och över 200 skadades i attacken. Oppositionen har vädjat till ett flertal instanser om insatser för att öka den internationella övervakningen av säkerheten i flyktinglägret. UNAMI, FNs representation i Irak, har uttryckt sin oro för säkerhetsläget i lägret och krävt att flyktingarna i Ashraf ska behandlas enligt Genèvekonventionernas bestämmelser. Också EU har påpekat detta i en resolution och en majoritet av ledamöterna i Finlands riksdag har skrivit under en vädjan till regeringen om att arbeta för att öka säkerheten i Camp Ashraf i samarbete med FN. Så min fråga är, vilka åtgärder kommer regeringen att vidta för att förbättra flyktingarnas säkerhet i Camp Ashraf? Tulkkaus. Arvoisa puhemies, Irakin oppositio on vieraillut Suomessa ja nostanut esiin Irakin pakolaisleirin Camp Ashrafin vaikean tilanteen. Siellä Irakin turvallisuusjoukot heinäkuussa 2009 hyökkäsivät leiriin ja sen seurauksena 11 pakolaista kuoli ja yli 200 haavoittui. Oppositio on vedonnut useisiin kansainvälisiin tahoihin valvonnan lisäämiseksi. Ja YK:n edustusto on huomauttanut, että Ashrafin pakolaisia tulee kohdella Geneven sopimuksen mukaisesti. Myös EU on huomauttanut asiasta päätöslauselmassaan. Ja suuri osa kansanedustajista täällä Suomessa on allekirjoittanut asiakirjan, jossa vedotaan maamme hallitukseen Camp Ashrafin pakolaisten suojan lisäämiseksi yhteistyössä YK:n kanssa. Ja kysynkin, mihin toimenpiteisiin Suomi aikoo ryhtyä Camp Ashrafin pakolaisten turvallisuustilanteen parantamiseksi. Ministeri Stubb. Ärade talman, i denna frågan jobbar vi via EU och vi har två spår som vi följer. Ena är förhandlingarna som vi har i de så kallade kärnfrågorna och den andra har just att göra med mänskliga rättigheter, flyktingsfrågan och så vidare. Som ni vet så är förhandlingarna just nu mycket svåra med Iran och vi har diskuterat sanktioner. Vi jobbar på de här sanktionerna först via FN. Om det inte lyckas så kommer vi att göra dem från EUs sida. I det här helhetspaketet jobbar vi med den här flyktingslägerfrågan samtidigt, men vi gör det här, för att ge ett direkt svar, via Europeiska unionen. Tulkkaus.
Arvoisa puhemies, käsittelemme tätä kysymystä EU:n puitteissa ja meillä on kaksi toimintalinjaa. Toinen on, että neuvottelemme näissä ydinkysymyksissä ja myöskin ihmisoikeusnäkökulmat ovat tärkeitä. Neuvottelut ovat erittäin vaikeita ja keskusteluja sanktioista ja YK:n toimenpiteistä on käynyt. Tässä kokonaisuudessa otamme kantaa myös tämän pakolaisleirin turvallisuustilanteeseen. Ikävä kyllä aikataulusyistä emme ehdi ottaa lisäkysymyksiä. Viimeinen kysymys, edustaja Jääskeläinen. Arvoisa puhemies, 10 000 ikäihmiset tekevät työtä ympäri vuorokauden. Tämä omaishoitajan työ on usein henkisesti ja fyysisesti raskasta. Raskaasta hoitotyöstä ei makseta korvausta lainkaan, tai jos se on riittävän raskasta, niin lain mukaan korvaus on vain 3-4-7 euroa, 41 senttiä kuukaudessa miinus verot. Tai jos kyse on lain mukaan hoidollisesti raskaasta siirtymävaiheesta, tarkoittaneen varmaan siirtymävaihetta tuon puoleisiin, omaishoitajalle voidaan maksaa korvausta tätä enemmän. Omaishoitaja tekee työtä vuorotta, laki sallii hänelle vain 3 päivää vapaata kuukaudessa, jos sijainen löytyy. Riskikään mies ei jaksa pitkään tuollaista työtahtia, saati usein ikääntynyt omaishoitaja. Omaishoitajat kokevat, että yhteiskunta ei arvosta omaishoitajan työtä. Vaikka omaishoito on ylivoimaisesti edullisin hoitomuoto, useat kunnat ovat jopa laskeneet omaishoidon tuen määrää minimitasolle ja samalla on kiristetty tuensaannin ehtoja. Arvoisa puhemies, omaishoitajat uhrautuvat henkensä edestä hoitaessaan omaistaan ympäri vuorokauden. Hallituksen toimenpiteet omaishoitajien aseman parantamiseksi tarvitaan. Mitä hallitus aikoo tehdä? Vain osanoton ilmaukset eivät riitä. Ministeri Risikko. Hyvä puhemies, omaishoito on todella ansiokasta ja hyvin arvokasta työtä, ja se on kovin huonosti palkattua suoraan sanottuna. Ongelma tässä on se, että tämä ei ole subjektiivinen oikeus, vaan se on määrärahasidonnan, ja kun rahat loppuu, niin myöskin loppuu omaishoidon tuki. Mitä me voimme sitten tehdä? Olen pitänyt tällaisen pyöreän pöydän keskustelun, jossa asiantuntijat ovat pohtineet, mitä tässä tarvitaan. Meillä on verotukseen liittyviä tekoja, ollaan pohtimassa. Ollaan myöskin sitä, miten sitä voitaisiin sitä tukea ja niitä kriteerejä, koska nyt on kriteeritkin, on, riippuen siitä, missä asuttiin, käytetään erilaisia kriteerejä. Sata-komitea pohti tätä ja yksi ehdotus on, että omaishoidon tuki siirrettäisiin Kelalle maksettavaksi, joka tarkoittaa sitä, että se tasa-arvoistaisi meidän omaishoitajia ja kaikille maksettaisiin samalla kriteerillä. Ja nyt tällä hetkellä me ollaan juuri saaneet niitä laskelmia ja nyt varmasti sitten tulevassa budjetissa sitten mietitään, voidaanko niihin sitä lähteä tukemaan. Ilman taloudellista tukea valitettavasti sitäkään ei voida tehdä. Mutta kyllä meillä myöskin on sitten tämä toimiva terveyskeskusohjelma, jolla halutaan perusterveydenhuollon avulla auttaa sitten, että omaishoitajat voisivat pitää niitä vapaapäiviään. Tämä kyselytunti on päättynyt ja siirrytään päiväjärjestyksen muihin asioihin. Ainoana käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen toinen asia, ja käsittelyn pohjana on valtiovarainvaliokunnan mietintö 13. Edustaja Kankaanniemi. Herra puhemies, anteeksi, rouva puhemies. Käsittelyssä on siis valtiovarainvaliokunnan mietintö hallituksen esityksestä, jossa esitetään valtuuksien myöntämistä valtion takauksen antamiseksi Suomen Pankille kansainvälisen valuuttarahaston lainan vakuudeksi. Tämä mietintö on yksimielinen, enkä minäkään sitä valtuuden myöntämistä vastusta. Muutamia huomioita tässä heräsi, kun tämän mietinnön luin. Ensinnäkin totean, että mietintö on aika niukka sanainen. Siinä ei kovin paljon selvitellä, mistä on kaiken kaikkiaan kysymys, mutta ehkä se näinkin voi mennä. Summa on euroissa 1,3 miljardia ja tässä IMF:n tilivaluutassa 2,23 miljardia SDR:ää. Eli kohtuullisen suuri summa.
Se, mitä olisin ehkä tässä kaivannut ensinnäkin, olisi se, että tämä tilivaluutta olisi hieman avattu, mitä se tarkoittaa, tämä pysyvä tai pitkäaikaisempi takaus. Mutta loogisesti kai voinee päätellä, ja ehkä valtiovarainvaliokunnan varapuheenjohtaja ei ole paikalla, puheenjohtaja ei ole ollut valiokunnassa päätöstä tekemässä, niin voisi vahvistaa, että ilmeisesti tämä tilivaluutta arvo 2,23 miljardia SDR vastaa tuota 1,3 miljardia euroa. Voisi olla, että tämä olisi valiokunta mietintöönsä, tämän olisi valiokunta mietintöönsä selventänyt, niin tietäisimme, minkälaisen pysyvän pitkäaikaisemman valtuuden annamme Suomen kansan veronmaksajien puolesta. Toinen kysymys on se, että olisi ehkä mietinnössä hyvä ollut selvittää, onko valtiolla, suomalaisilla, Suomen valtiolla tai Suomen Pankilla aikaisempia voimassa olevia vastuita IMF:lle, jos on, minkä suuruisia, ja sitten ehkä hieman sitä, että mitkä ovat mahdolliset riskit tällaisessa asiassa. Eli en nyt moiti, mutta hieman odottaisin, että valtiovarainvaliokunta olisi hieman tarkemmin näitä tietoja tähän meille jakanut. Minulla ei nyt ole hallituksen esitystä, mutta epäilen, että sielläkään näitä tietoja ei ole kovin tarkkaan selvitetty. Kuitenkin otamme vastuun varsin merkittävästä summasta. Mutta tiedämme, että IMF on rahan tarpeessa ja valtuuksia tarvitaan. Ja yksi ajankohtainen kysymys tässä on Kreikka. Euroopan unionin jäsenmaa, joka on myös yhteisvaluutassa mukana ja on syvässä kriisissä, ja mahdollista on, että muitakin EU- ja euromaita tulee samaan tilanteeseen, ja saattaa olla, että EU, Euroopan keskuspankki ja eurojärjestelmä joutuu toteamaan, että eurooppalainen rahoitusjärjestelmä ei sisällä mahdollisuuksia nostaa umpikujaan ajautunutta jäsenmaata ylös ilman amerikkalaisten, japanilaisten ja muiden IMF:n suurrahoittajien apua, eli IMF:n rahoitusapua. Se on mielestäni kyllä aikamoinen, jos sanoisi häpeä tai ongelma, eurolle ja Euroopalle, jos näin jo tapahtuu tänä aikana 2010-luvulla, että euromaa joutuu IMF:n asiakkaaksi. Näin voi kuitenkin käydä. Rouva puhemies, tässä viime päivinä tämän Kreikan osalta on puhuttu, että Kreikan tilanne olisi tullut julkiseksi tietoon, tämä vakava tilanne, vasta nyt näinä aikoina. Tämä ei pidä paikkaansa. Eurohan muodostettiin tai aloitti ja yhteisvaluutta aloitti 2002 vuoden alusta. Itse tulin suuren valiokunnan jäseneksi huhtikuussa 2003, eli viime vaalikauden siellä suuressa valiokunnassa olin, ja muistan hyvin elävästi, kun eräässä suuren valiokunnan kokouksessa 2003-2004 vaiheilla oli esillä, muistaakseni ECOFIN kokouksen asialistan yhteydessä, se, että oli ilmennyt, että Kreikka oli suoraan väärentänyt tilastonsa päästäkseen euroon mukaan. Se oli siis 2003-2004 jo tiedossa. Silloin suuressa valiokunnassa itsekin kysyin, ja muistelen, että siitä käytiin pieni keskustelu silloisen valtiovarainministeri Kalliomäen kanssa, että mitä Kreikalle tehdään, kun se on jäänyt kiinni tällaisesta rikkeestä tai suorastaan rikoksesta. Siitä muistelen, että vastaus oli, että asiasta kyllä varmasti ministerineuvostossa keskustellaan.
kenties siellä vähän sitten keskusteltiin, siitä emme koskaan saaneet varmuutta, että kuinka paljon keskusteltiin, mutta mikä oleellisinta, Kreikka ei saanut minkäänlaista rangaistusta, en tiedä olisiko siihen ollut mahdollistakaan rangaistusta antaa, mutta mikä vielä pahempaa, Euroopan unionin valtiovarainministerit ja EKP-neuvosto ja muut eivät puuttuneet millään lailla, vaan Kreikka sai jatkaa eikä joutunut korjaamaan taloutensa perusasioita. Ja näin sitten, nyt kun tuli tämä paha taantuma, niin Kreikka ajautuikin niin syvään kriisiin, että nyt se on tässä tilanteessa, minkä kaikki hyvin tiedämme. Eli on häpeä myös se, että ensinnäkin, että Kreikka näin väärensi tietonsa, mutta on myös häpeä se, että EKP ja Euroopan unionin neuvosto ei millään lailla puuttunut siihen asiaan silloin, kun siihen olisi pitänyt puuttua. Ja nyt ollaan tässä suossa, joka vaarantaa koko euron ja koko järjestelmän uskottavuutta, murentaa vakavalla tavalla. Rouva puhemies, nyt on tietysti iso kysymys se, että selviääkö Kreikka tästä tilanteesta ilman muiden EU-maiden tai IMF:n tukea. Kuulin, että Kreikassa julkisen sektorin palkat ovat huomattavasti korkeammat kuin yksityisen sektorin, ja että eläkkeet ovat yli 90% palkasta. Ja jos ajatellaan, että tällaisen tilanne on maassa ja 30% on harmaan talouden osuus koko taloudesta, niin ennusteet eivät kovin hyvät ole. Tarvitaan todella voimakkaita ja nopeita toimenpiteitä, jotta Kreikka pääsee jaloilleen, sitä kautta euron uskottavuus palautuu kohtuulliselle tasolle. Onneksi Kreikka on pieni jäsenmaa, pieni vaikuttaja, mutta niin kuin tiedämme, niin nämä armottomat markkinavoimat kyllä rankaisevat hyvin herkästi kaikkia. Eli Kreikka joutuu ja sen on tehtävä erittäin kipeitä talouspäätöksiä ja varsin nopeasti. Jos ei se tee, niin vaikeudet koko alueella tulevat kasvamaan, mutta jos Kreikka ne tekee, niin kuin siltä nyt, toivottavasti nyt edes vaaditaan, niin levottomuudet kaduilla ja kaikenlaiset ikävät seuraukset Kreikan Ateenassa ja muissa kaupungeissa näkyvät varmasti hyvin kriittisellä tavalla. Arvoisa puhemies, tämän halusin tässä nyt tuoda tässä yhteydessä esille, koska kysymys on siitä, että suomalaisia pääomia näin ilmeisesti tullaan käyttämään myös Euroopan unionin ja EMUn jäsenmaan kriisin ratkaisemiseksi, tämän yhden osalta ehkä useammankin. Edustaja Pulliainen. Arvoisa puhemies, samoja asioita kuin edustaja Kankaanniemi toisi esille, mutta ehkä pikkusen toisenlaisia yksityiskohtia siihen samaan. Olen edustaja Kankaanniemen kanssa aivan samaa mieltä tästä Kreikka-ongelmatiikasta sen pohjimmaltaan. Erikoisen kiusalliseksihan tämän tekee se, että paitsi että silloin 2000-luvun alussa Kreikka niin sanotusti valehteli asioita, niin sen jälkeen ryhtyi suhmuroimaan oikein sanan varsinaisessa mielessä sellaisten tahojen kanssa, joiden kanssa ei pitäisi suhmuroimaan ikimaailmassa ryhtyä, eli Lehman Brothers -investointipankki, joka teki konkurssin tuolla Yhdysvalloissa, niin oli Kreikan läheinen yhteistyökumppani, eli lähti mukaan johdannaisoperaatioihin ja tällä tavalla muodostui, niin kuin amerikkalaiset sanoo, toxic assets, eli myrkyllisiä asiakirjoja, asiapapereita, joita sitten on käytetty niin sanotusti väärin. Mutta kyllä EKP:lläkin on ollut oma osuutensa tässä pelissä. Ihan varmasti vilpittömästi EKP lähti myöntämään pankeille oman
rahaliittonsa alueen pankeille luottoja, kunhan vain sai vakuuksia näitä halpakorkoisia lainoja vastaan. Ja sitten olennaista oli, että mikä kelpasi vakuudeksi, niin kelpasivat nämä joukkovelkakirjalainat sun muut ja nämä toxic assets Kreikasta, ja siitäpä syntyikin ongelma, joka on ongelma tällä hetkellä yhä edelleen. Ja tällä hetkellä olemme tilanteessa, jossa kansainvälistä valuuttarahastoa tarvitaan apuun. Ja tarvitaan apuun tilanteessa, jossa Kreikan asia on täydellisesti levallaan, eli että mitään ratkaisua ei ole. On sanottu aina päivästä toiseen, että nyt huomenna pitää tämä asia ratkaista, vaan sitä huomista ei ole tullut. Ja ongelma ilmiselvästi vaan joka ikinen päivä huononee. Ja en toista niitä näkökohtia, jotka edustaja Kankaanniemi jo totesi, jotka siis niin kuin ovat tässä taustalla. Ja Kreikka ei ole tehnyt kuin osittain sellaisia korjaavia toimenpiteitä, jotka niin kuin auttaisivat Kreikkaa itseään tässä eteenpäin. Ja nyt mielenkiintoista, arvoisa puhemies, on tässä yksi semmoinen historiallinen ulottuvuus. Nimittäin edellisen kerranhan eduskunta joutui näihin asioihin paneutumaan, näihin valuutta-asioihin, jossa valuuttarahastoasioihin tilanteessa, jossa oli niin ikään pankkikriisi, mutta vähän toisella tavalla vaan. Siis käännyttiin Suomen Pankin puoleen, sen ylijäämiä lainaoperaatioissa, ja se oli S-Copin tilanne 90-luvun alussa, jossa S-Copia piti lähteä akuutissa tilanteessa pelastamaan, ja silloin käännyttiin Suomen Pankin ylijäämien puoleen, ja sieltä saatiin apua niin kauan kuin siellä rahaa oli. Ja mulla oli aivan sama mielenkiinto tähän asiaan kuin edustaja Kankaanniemellä äsken, että kun näistä asiakirjoista ja esittelyistä ei käy selville se, että paljonko siellä Suomen Pankilla on näitä tilinpäätöksissä kirjattuja ylijäämiä sen jälkeisiltä ajalta, kun S-Koppi-asioita hoidettiin 90-luvun alussa. Ja vielä, arvoisa puhemies, tähän liittyy se, että nyt jo on viitattu siihen, että Kreikka ei voi talous- ja rahaliiton yhtenä osapuolena selviytyä tästä ilman, että jäsenmaat tulevat tavalla tai toisella kiertotietä ja niin poispäin apuun. Ja sen pitäisi silloin tapahtua nimenomaan sillä tavalla, että esimerkiksi Suomen valtion puoleen käännytään. Jolloin nyt siis käytetään Suomen pankkivarantoja hyväksi. Paljonko niitä on, mitä käytetään hyväksi seuraavassa vaiheessa. Tämä on mielenkiintoinen asia. Edustaja Kallis. Puhemies, kysymyksessä on EU:n antama sitoumus IMF:lle ja Suomi on siinä mukana. Ja jos EU on antanut sitoumuksen ja Suomi mukana, niin sitoumus tietenkin täytetään. Ei tässä ole mitään vaihtoehtoa, me olemme mukana. Mutta meneekö se sitten tämä raha valtion varoista, valtion budjetin kautta vai Suomen Pankin kautta? Hallitus on katsonut, että Suomen Pankin kautta on järkevämpi. Ja Suomen Pankki tarvitsee silloin valtion takausta. Konkretia tästä päätöksestä on se, että jos Suomen Pankki tämän summan antaa, niin se maksaa Suomen valtiolle noin 30 miljoonaa vuodessa, koska Suomen Pankki aikoo niin tavallaan omasta taseestaan nämä rahat järjestää, ja Suomen Pankki saa paremman koron tänä päivänä niistä rahoista kuin mitä se tulee saamaan IMF:ltä, ja näin tämä kustannus tulee olemaan
niin kuin jo sanoin, vähintään, mutta noin 30 miljoonaa vuodessa. Ja tietenkin, kun ajattelet, mistä me keskustelimme kyselytunnilla Heinolan sairaalasta, 2 miljoonaa, ehkä enemmänkin, mutta tässä menee nyt 30 miljoonaa noin vaan ilman, että kansanedustajia olisi valistettu ja kansanedustajille olisi kerrottu, mitä tämä konkreettisesti tarkoittaa. Edustaja Oinonen, Lauri. Arvoisa puhemies, edustaja Bjarne Kallis hyvin asiallisesti selvitti, mistä tässä on kyse. Lopputulema on se, että Kreikan kriisiytyneen tilanteen yhdeksi maksajaksi joutuvat suomalaiset ja suomalaiset veronmaksajat. Tämä ei kovin miellyttävältä tunnu. Edelleen on vaara, että näitä tämmöisiä tilanteita voi toistua. Ja tässä suhteessa toivoisi, että meillä olisi pidättyväisyyttä, vaikka meillä ovat nämä kansainväliset sitoumukset, kuten edellisessä puheenvuorossa viitattiin, mutta todella haluan esittää pelkoni siitä, että me joudumme maksamaan muualla tehdyn holtittoman taloudenpidon seurannaisvaikutuksia, ja tämä ei voi olla oikein suomalaisia veronmaksajia kohtaan. Edustaja Tiusanen. Rouva puhemies, tämä tilanne on tietysti siinä mielessä hiukan paradoksaalinen, että 90-luvun loppupuolella 95 jälkeen, kun Suomi ajettiin emukuntoon, niin silloin oli jokaisesta prosentin yksikön kymmenesosastakin hyvin tarkka vaari täällä eduskunnassa, että missä Suomi menee ja mikä on julkinen velka ja bruttokansantuotesuhde niin edelleen. Nyt huomataan, että Kreikka on osannut tai halunnut hoitaa asiat kreikkalaisittain, ja täällä ollaan nyt sitten mukana näitä jälkiä korjaamassa. Damokleen miekka oli silloin Suomen yllä, ja nyt sellaista ei ehkä olekaan enää ainakaan tuolla hellenien mailla. Mutta puhemies, kaiken kaikkiaan niin kyllä on tietysti katsottava myös sitten näissä asioissa tämän euroalueen kestävyyteen, onko se oikeasti kestävä, mikä sen tulevaisuus tulee olemaan, ja jos halutaan vahvistaa sitä, niin se täytyy tapahtua niin, ettei sitten ne veronmaksajat, jotka ovat jo hikeä verta aikoinaan ja edelleen tänäänkin sen puolesta vuodattaneet, että tuo euroalue yleensä on syntynyt, ettei heistä tehdä sen kulujen maksajia. Edustaja Uusipaavalniemi. Arvoisa puhemies, olen jo pitkään sanonut, että pankkimaailmassa on pyramidihuijaus käynnissä. Se on ollut täysin selvä asia iät ja ajat oikeastaan. En tiedä, kuinka paljon näitä pitää paljastua ennen kuin tämä totuus oikeasti tuntuu putoavan täällä ihmisille tajuntaan. Toimi Kankaanniemi täällä ansiokkaasti toi esille sen, kuinka EKP ja Euroopan unioni ovat tienneet Kreikan väärennöksistä ja väärinkäytöksistä siihen mitenkään oikeastaan puuttumatta. Lehman Brothers sen toi myös Pulliainen täällä esille, että ovat olleet suhmuroimassa yhdessä Kreikan kanssa asioita. Hälytyskellojen pitäisi monessakin asiassa kilkattaa, kun olemme täällä myöntämässä yli miljardin takuita. Islanti yhtenä esimerkkinä, mikä on seuraava isompi, mistä saadaan lukea tai kuulla tai tehdä päätöksiä. Ei ole kuin ajan kysymys, koska näitä lisää tänne tulee. Suomen Pankki omassa talouden näkymissään esitteessä esittää meille muun muassa sellaista tulevaisuutta, että työttömyys jää 9%. Silti olemme ottamassa 50 miljardia velkaa muutaman vuoden aikana. Kuka uskoo tätä Suomen Pankin talouden näkymää, että työttömyys todellakin pysähtyy 9%? Uskoo, ken tahtoo. Itse olisin vaatinut Kankaanniemen lailla hieman enemmän tietoa asioista, mitä tässä ollaan jälleen päättämässä.
Keskustelu on päättynyt. Eduskunta antoi suostumuksensa valtion takaukseen mietinnön mukaisesti ja asia on loppuun käsitelty. Ensimmäiseen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 3. asia ja käsittelyn pohjana on liikenne- ja viestintävaliokunnan mietintö 2 ja nyt päätetään lakiehdotusten sisällöstä. Yleiskeskustelua ja edustaja Korhonen. Arvoisa rouva puhemies, tämä esitys, jossa ehdotetaan muutettavaksi televisio- ja radiotoiminnasta annettua lakia sekä lakia tekijänoikeuksista. Tämän lain tausta on EU:n niin sanottu AV-direktiivi. Direktiivi ehdotetaan pantavaksi täytäntöön pääasiassa sellaisenaan, missä muodossa se on. Valiokunta on tarkastellut hallituksen esitystä erityisesti tuotesijoittelun hyväksyttävyyden kannalta. Tässä yhteydessä on keskitytty lasten oikeuksien ja suojelun sekä toisaalta toimituksellisen riippumattomuuden toteuttamisen arviointiin. Valiokunta on kiinnittänyt huomiota myös lyhyiden uutisotteiden määrittelyyn ja niiden lähteen ilmoittamiseen. Valiokunnan enemmistö on pitänyt sinänsä kannatettavana ehdotettua tuotesijoittelusääntelyä, jolla pyritään mahdollistamaan uusia tapoja ohjelmien rahoittamiseen ja näin edistämään mahdollisuuksia tehdä monipuolisia ja korkeatasoisia suomalaisia ohjelmia. Arviomme mukaan ehdotettu sääntely selkeyttää nykyistä hyvin epäselvää käytäntöä ja asettaa kotimaiset toimijat entistä tasavertaisempaan asemaan suhteessa kansainvälisiin kilpailijoihin. Valiokunta on tiedostanut, että tuotesijoittelusta muodostuu käytännössä helposti piilomainontaa lasten näkökulmasta katsoen. Sivistysvaliokuntaan on lausunnossaan kiinnittänyt asiaan erityistä huomiota. Liikenne- ja viestintävaliokunta pitää tuotesijoittelun ehdotettua täyskieltoa lasten ohjelmissa välttämättömänä. Valiokunnan enemmistö ei ole kuitenkaan katsonut mahdolliseksi rajoittaa tuotesijoittelua hallituksen esityksestä ehdotettua laajemmin. Tuotesijoittelusääntelyä sovelletaan sekä lineaariseen televisiotoimintaan että tilausohjelmapalveluihin, ja tilausohjelmapalveluissa katsojat valitsevat itse katseluaikansa tänä päivänä ja tässä ajassa. Viikonloppuisin ja päiväsaikaan lähetettävillä tai uusittavilla ruoka-, sisustus- ja erilaisia teemaohjelmia on televisioyhtiöillä käytännössä suuri taloudellinen merkitys. Tämän vuoksi emme ole voineet kannattaa ehdotusta tuotesijoittelun kieltämisestä alakouluikäisten katseluaikaan esitettävissä ohjelmissa. Tällainen kielto heikentäisi osaltaan ja ehkä merkittävältäkin osaltaan kotimaisten toimijoiden mahdollisuuksia kilpailla ulkomaista tarjontaa vastaan. Valiokunta korostaa kuitenkin tuotesijoittelun osalta alan yhteisten käytännesääntöjen merkitystä ja kriittisen katsojapalautteen huomioon ottamista. Valiokunta pitää erittäin tärkeänä vireillä olevaa kuvaohjelmalain kokonaisuudistusta, jonka puitteissa tulee laaja-alaisesti selvittää ja harmonisoida palvelujen tuottajien vastuut sekä myös velvoitteet sekä tekniset ratkaisut lasten suojelemiseksi haitallisilta aineistolta riippumatta aineiston teknisestä lähetystavasta. Valiokunnan saaman tiedon mukaan tämä uudistustyö on edennyt huomattavasti ja sen tuleekin edetä mahdollisimman nopealla aikataululla. Esityksen käsittelyssä on tuotu esiin huoli piilomainonnan lisääntymisestä, kun rajanveto sallittuun tuotesijoitteluun on vaikeaa ja arvioitu mainoksen ja toimituksellisen aineiston rajan hämärtyvän ja sananvapaudelle tärkeän journalistisen riippumattomuuden vaarantuvan, kun uudet kaupalliset elementit voivat vaikuttaa ohjelmien sisältöön. Valiokunnan enemmistö on korostanut esityksen perustelujen mukaisesti, että tuotesijoittelu on sallittu vain, jos se sopii luontevasti ohjelmien toimitukselliseen sisältöön ja tuotteen näyttäminen perustuu aitoon toimitukselliseen tarpeeseen. Esitys sisältää myös velvoitteen ilmoittaa tuotesijoittelusta. Lyhyiden uutisotteiden osalta valiokunta on korostanut, että niitä saa käyttää uutislähetyksissä vasta, kun uutisoitava tapahtuma on päättynyt.
Niitä ei saa myöskään käyttää lyhyisiin otteisiin perustuvien uusien tilattavien liiketoimintamallien luomiseen. Otteiden pituuden tulee riippua niiden uutisarvosta ja uutisoinnin tarkoituksen toteuttamisesta. Jatkossa korostuvat televisioyhtiöiden keskinäiset säännöt hyväksyttävien lyhyiden uutisotteiden käytännön määrittelyssä. Valiokunta on pitänyt välttämättömänä lähteen ilmoittamisvelvollisuutta, sillä asiantuntijaselvityksen mukaan otettaessa nykytekniikalla ote toisen lähettäjäyhtiön signaalista lähteen ilmoittaminen ei voi olla käytännössä mahdotonta muuten kuin esimerkiksi lyhyen teknisen ongelman johdosta. Saamansa selvityksen perusteella valiokunta on todennut, että lyhyiden uutisotteiden osalta sarjamuotoisessa urheilussa kukin ottelu on yksi säännöksessä tarkoitettu tapahtuma. Arvoisa rouva puhemies, valiokunta on mietinnössään korostanut uudistuksen seurannan ja valvonnan merkitystä ja valvovien viranomaisten resurssien riittävyyttä. Samoin valiokunta on korostanut kansalaisten suoraa palautetta sekä alan toimijoille että valvontaviranomaisille. Kansalaisille tulee tarjota toimivat ja yksinkertaiset mahdollisuudet valittaa valvoville viranomaisille havaitsemistaan ongelmista ja epäkohdista. Valiokunta on ehdottanut aatteellista mainontaa koskevan säännöksen täsmentämistä siten, että se koskisi kaikkia aatteellista ja yhteiskunnallista mainontaa, myös poliittista mainontaa, kuten perustuslakivaliokunta oli omassa mietinnössään esittänyt. Samalla on selkeytetty säännöksen suhdetta kaupallisen mainonnan sääntelyyn. Tähän valiokunnan mietintöön on lisäksi liitetty vastalause, joka varmaan tulee myös esitellyksi. Edustaja Karhu. Arvoisa rouva puhemies. Valiokunnan puheenjohtaja esitteli hallituksen esityksen varsin seikkaperäisesti, joten keskityn ainoastaan tähän meidän vastalauseeseemme ja sen taustoihin. Käsittelyssä oleva hallituksen esitys perustuu EU-komission ehdotukseen televisio ilman rajoja -direktiivin muuttamiseen ja sovittamiseen kansalliseen lainsäädäntöön. Se on niin sanottu minimidirektiivi, eli jäsenvaltiot voivat soveltaa myös sitä yksityiskohtaisempaa sääntelyä. Direktiivi kieltää piilomainonnan, mutta sallii tuotesijoittelun. Ikävä kyllä, direktiivissä ei kuitenkaan esitetä keinoja, joilla nämä voitaisiin uskottavasti erottaa toisistaan. Hallitus pyrkii esityksessään luomaan raameja ja rajoja mainonnalle ja tuotesijoittelulle, mutta käytännössä näiden rajaaminen on yhtä kuin veteen piirretty viiva. Laki sallisi tuotesijoittelun elokuvissa, TV-elokuvissa, sarjoissa, urheiluohjelmissa ja kevyissä viihdeohjelmissa, eli myös muun muassa ajankohtaismakasiineissa, ja se koskee kaupallisia kanavia. Myös tarpeiston ja palkintojen antaminen on tuotesijoittelua, jos ne ovat merkittävän arvokkaita. Jos ne taas eivät ole merkittävän arvokkaita, kyseessä ei ole tuotesijoittelu. Käsitteistön tulkinnanvaraisuutta kuvaa hyvin lain perusteluosan määritelmä, jonka mukaan, sitaatti, vertailukohtia tarpeiston ja palkintojen arvolle ovat ohjelman tuotantokustannukset sekä alalla yleisesti noudatettu käytäntö sekä se, minkälaisen merkityksen yksittäiset tarpeistoesineet tai palkinnot ohjelmassa saavat. Lisäksi lain mukaan muuta kuin merkittävän arvokasta tarpeistoa ja palkintoja voi sijoittaa myös lastenohjelmiin sekä uutis- ja ajankohtaislähetyksiin. Käytännössä on kuitenkin hyvin vaikea erotella, mikä lopulta on tuotesijoittelua ja mikä on tarpeistoa. Tämä vesittää tuotesijoittelun täyskiellon lastenohjelmissa. Sivistysvaliokunta on yksimielisessä lausunnossaan esittänyt, että tuotesijoittelu voitaisiin kieltää alakouluikäisten katseluaikaan esitettävissä ohjelmissa. Käytännössä tämä on kuitenkin vaikeaa, jollei mahdotonta. Esimerkiksi kevyttä viihdettä, urheilua ja monia ensiesityksensä illalla saaneita ohjelmia esitetään myöhemmin uusintoina päiväsaikaan iltapäivällä, eli juuri lasten yleiseen katseluaikaan. Tämä altistaa lapset käytännössä mainonnalle, jota he eivät ikänsä vuoksi kykene tunnistamaan ja erottamaan ohjelmasisällöistä.
tähän on ottanut asiantuntijakuulemisten perusteella voimakkaasti ja pitkään perustellen kantaa myös sivistysvaliokunta lausunnossaan. Toisen erityisen huolestuttavana rajapinnan hämärtymisenä pidän lain asiantuntijakuulemisissa esitettyä huolta, että mainoksen ja toimituksellisen aineiston raja saattaa hämärtyä. Tämän on arvioitu johtavan median itsesäätelyn edellytysten heikkenemiseen ja jopa poistumiseen kokonaan aikaa myöten näiltä osin. Tuotesijoittelun sallimisella on pelätty olevan vaikutuksia myös journalistiseen riippumattomuuteen, koska ehdotus sallisi kaupallisten elementtien lisääntymisen ohjelmien sisällä. Vaarana on, että rahalla saisi myös näkökulmaa. Lain toteutumista olisikin valvottava todella tarkasti. Miten mahtanee onnistua, kun viestintävirasto, jonka tehtävänä on valvoa lainsäädäntöä, on jo todennut, että valvonnan kannalta vastikkeellisuuden liittäminen tuotesijoittelun määritelmään saattaa muodostua hyvin ongelmalliseksi. Vastikkeellisuus voi toteutua lukuisilla eri tavoilla ja erilaisissa sopimussuhteissa. Käytännön valvontatyössä riittävän näytön hankkiminen tuotesijoittelun vastikkeellisuudesta on erittäin haastavaa ja usein täysin mahdotonta. Näin toteaa siis tätä lakia valvova viranomainen. Nykyinenkään tilanne ei ole neitseellinen, mutta hyväksymällä tämä laki sellaisenaan ei tilanne todellakaan selkeydy, vaan hämärtyy edelleen. Ja lain hyväksymisellä nykyiset osin hyvin villitkin käytännöt laillistetaan. Suunta on täysin väärä. Mielestämme tarve suojella lapsia mainonnalta, jota he eivät ikänsä vuoksi kykene mainonnaksi erottamaan, on huomioitava esitettyä paremmin. Tuotesijoittelun sallimisella saattaisi olla vaikutuksia myös journalistiseen riippumattomuuteen. Esimerkiksi Iso-Britanniassa hallitus on ilmoittanut, ettei se tule sallimaan vastikkeellista tuotesijoittelua direktiivissä tarkoitetulla tavalla. Edellä kerrotuista syistä olemme jättäneet hallituksen esitykseen vastalauseen. Esitän, että lakiesitys hyväksyttäisiin vastalauseen mukaisena. Edustaja Virolainen. Arvoisa rouva puhemies. Kuten edustaja Martti Korhonen omassa esittelypuheenvuorossaan totesi, niin valiokunta on kyllä tarkastellut tuotesijoittelun hyväksyttävyyttä erityisesti sekä lasten oikeuksien ja suojelun kannalta sekä myös toimituksellisen riippumattomuuden näkökulmasta. Ja voimme todeta, tai kuten mietinnössäkin olemme todenneet, niin tuotesijoittelu on tärkeää, jotta voidaan mahdollistaa ohjelmien uudet rahoitusmuodot ja tukea korkealaatuista ja monipuolista kotimaista AV-sisältöjen tuotantoa. Hyvällä ohjelmatarjonnalla vastataan myös kysyntään ja kansainväliseen kilpailuun entistä paremmin. Myös jatkuvalla valvonnalla piilomainontaan voidaan puuttua tehokkaasti. Edustaja Karhu otti esiin sivistysvaliokunnan lausunnon ja sen, että lapsia tulee suojella mainonnalta, jota he eivät ikänsä vuoksi pysty tunnistamaan mainonnaksi. Tämä on täysin selvää, että piilomainonnan vaarat on tunnistettava. Pienten lasten medialukutaitoihin ei voi luottaa, joten heidän altistumista piilomainonnalle on pyrittävä estämään mahdollisimman tehokkaasti. Tuotesijoittelua ei kuitenkaan voida kieltää lasten television katseluaikaan, koska muun muassa tilauspalveluissa katsoja valitsee itse katseluaikansa. Valiokunta vieraili erään teleoperaattorin luona tutustumassa uusiin median viihdepalveluihin ja pystymme varsin hyvin toteamaan sen, että tilauspalvelut ovat täällä tätä päivää ja monissa lapsiperheissä varsin käytettyjä. Lisäksi monilla tähän katseluaikaan esitettävillä ohjelmilla on myös merkittävä taloudellinen merkitys ohjelman tarjoajille, joten tällainen kielto heikentäisi näiden kilpailuasetelmaa suhteessa ulkomaiseen tarjontaan. Lasten joutumista piilomainonnan kohteeksi estääkin parhaiten yhteisten käytännesääntöjen ja kriittisen katsojapalautteen kautta. On aivan selvää, että mainostajien ja ohjelmatuottajien vastuuta tulee korostaa, ja tiedämme, että valmistelussa oleva kuvaohjelmalain kokonaisuudistuksen myötä tähän voidaan puuttua.
Voimassa olevan lain 23 pykälässä on säädetty mainonnan eettisistä periaatteista ja alaikäisille suunnatusta mainonnasta. Myös kuluttajansuojalaki sisältää säännökset markkinoinnin eettisistä periaatteista, joten tyhjän päällä ei olla eikä jäädä jatkossakaan tyhjän päälle. On myös syytä muistuttaa, että lasten suojeleminen median haitallisilta sisällöiltä on paitsi audiovisuaalisen alan toimijoiden myös vanhempien vastuulla. Sääntelyn tulee kuitenkin rajata haitallisimpia mediasisältöjä lähtökohtaisesti pois lasten ulottuvilta sekä antaa vanhemmille välineitä vastuunsa kantamiseen. Edustaja Karhu otti myös esiin mainoksen ja toimituksellisen aineiston rajan hämäryyden. Valiokunta tunnustaa mietinnössään, että rajanveto on vaikeaa, mutta uskoo valvonnalla ja yhteisten käytänteiden syntymisellä pystyttävän vaikuttamaan sääntelyn luomiin käytäntöihin. Seurantaa ja valvontaa ei tule väheksyä ja tarvittavia uudistuksia varmasti tehdään kuvaohjelmalakiin. Tuotantoyhteistyötä esiintyy jo nyt ohjelmatarjonnan osalta ja aivan varmasti uusi sääntely selkeyttää epäselviä käytänteitä. Valiokunta on myös huomioinut piilomainonnan mahdollisuuden ja vaatii, että sallittujen tuotesijoittelusääntöjen noudattamista valvotaan. Arvoisa rouva puhemies, lopuksi totean, että vastalauseen esittäjien kanssa olen samaa mieltä siitä, että journalistinen riippumattomuus on kallisarvoista ja siitä on pidettävä huolta. Edustaja Karhu, vastauspuheenvuoro. Arvoisa puhemies, kyllä tässä lastensuojelu jää nyt semmoiseksi hyvän tahdon lausumaksi, jos tämä laki menee tässä muodossa läpi. Siinä mielessä olen pahoillani, että liikenne- ja viestintävaliokunta ei ottanut tätä sivistysvaliokunnan näkökulmaa voimakkaammin huomioon. Tässä esimerkiksi sivistysvaliokunta tiedostaa, he toteavat omassa yksimielisessä kannanotossaan, että he tiedostavat, että lasten kannalta tuotesijoittelusta tulee käytännössä helposti piilomainontaa ja nostavat esiin sen, että asiantuntijalausuntojen mukaan niin tavanomaisenkin mainonnan tunnistaminen ja erottaminen ohjelmasisällöstä on etenkin alle 8-vuotiaalle, mutta myös monille alakouluikäisille vaikea. Ja vasta noin 12-vuotiaalla on kyky ymmärtää kriittisesti, mikäli häntä on opastettu, eli tämmöistä mediakoulutusta on ollut. Eli me puhutaan nyt aika iäkkäistä, voi sanoa jo lapsista, että ei enää mistään pikkulapsista, jotka eivät kykene erottamaan tätä mainontaa. Siksi kyllä tässä täytyisi ottaa paljon tiukempi ote ja hylätä tämä tuotesijoittelumahdollisuus, koska se on käytännössä lasten näkökulmasta piilomainontaa. Vastauspuheenvuoro, edustaja Pulliainen. Arvoisa puhemies, edustaja Virolaisen puheenvuoroa kuunnellessa tuli mieleen entisen pääministerin ja puhemiehen Paavo Lipposen toteamus täällä eräässä debaatissa. Tämä on niin vaikeeta. Kyllä kun oikein rupeaa pyörittämään asiaa, niin ensin on niin lasten asialla ja niin piilomainontaa vastaan ja kantaa koko maailman tuskan mukanaan ja sitten seuraavalla hetkellä niin kilpailu männö eteellä ja sinne meni kaikki hyvät periaatteet. Edustaja Tiusanen, vastauspuheenvuoro. Rouva puhemies, kaikissa ohjelmissa on nyt tulevaisuudessa varmasti mahdollisuus etenkin ulkoa ostetuissa ohjelmissa toteuttaa vaikuttamista, kutsutaanko sitä tuotesijoitteluksi, piilomainonaksi, indoktrinaatioksi, miksi halutaan. Ongelmana varmasti on se, että vastalauseessakin tuodut hyvät ajatukset eivät välttämättä niin toteudu niin, että niillä voidaan koko kenttää hallita tässä sisällön tuotannossa ja siinä, mitä katsotaan eri kodeissa. Tuossa mielessä niin tämä kilpailun mukaantulo ja sille alistuminen on kyllä tietysti ongelmallista ja tässä on kysymys kaiken kaikkiaan tähän median luonteeseen liittyvästä ongelmasta. Edustaja Virolainen, vastauspuheenvuoro. Arvoisa puhemies, haluaisin erottaa tässä idealismin ja realismin. Me emme voi sulkea silmiämme siltä, mihin
maailmassa ollaan menossa. Ja jos me haluamme antaa mahdollisuuksia suomalaiselle sisältötuotannolle, kun taistelemme monikansallisten yhtiöiden sisältötuotantoa vastaan, niin tämä on yksi mahdollinen keino. Edustaja Alatalo, vastauspuheenvuoro. Puhemies, jaan kyllä tämän huolen, vastalauseen huolen siitä, että piilomainontaa ei lapsille saisi esittää, mutta tämä lakihan kohdistuu siis kaupalliseen viestintään, ei Yleisradiota säädetään omalla lailla, ja nimenomaan tilausverkkoihin, tietoverkkoihin, jotka tilataan kortin kautta. Tosiasia on tällä hetkellä maailmalla se, että piilomainontaa joka tapauksessa on kansainvälisissä ohjelmissa, niin kuin täällä on todettu. Mutta se, että tällä lailla mun mielestä joka tapauksessa on menty sillä tavalla eteenpäin, että tätä säätelyä on määritelty tässä. Ja ehkä ei riittävästi, mutta minun mielestä suunta on siinä mielessä oikea. Jäsenvaltiothan saavat kansallisesti nyt tiukentaa, niin kuin täällä todettiin, tämä on minimidirektiivi. Voi tiukentaa, jos näyttää, että tämä ei tule täyttämään edellytyksiä sille, että journalistinen aineisto ja mainosaineisto sekoitetaan toisiinsa, tai että lapset selvästi kärsivät tästä ja eivät osaa tietenkään arvioida, ovat riittävän kehittyneitä, että voi arvioida tätä vaikutusta. Ja vielä sanan sen, että kuvaohjelmalaki, joka on nyt tulossa, jossa suuresti käsitellään myös radioa, internettiä, mobiiliteveetä TVn lisäksi, niin siellä tämä täytyy tähän asiaan palata, jos tässä ilmenee epäkohtia. Tämä on ilman muuta selvää, että ei tähän voi tähän asiaan kevyesti suhtautua. Tämä on vakava asia, ja siinä mielessä ymmärrän myös vastalauseen esittäjien näkökulmia. Edustaja Karhu. Aikamoista, voi sanoa, hurskastelua on, että kun direktiivi kieltää piilomainona, mutta sallii tuotesijoittelun, ja kukaan ei oikein pysty sanomaan, että kumpi on kumpaa ja mikä on mitä. Eli tässä nyt säädetään sitten lailla asiasta, josta voidaan olla ihan mitä mieltä vaan, ja silloin tuntuisi varmemmalta olla kiellon kannalla. Mutta oikeastaan pyysin puheenvuoron edustaja Tiusasen periaatteellisen näkökulman jälkeen, kun hän totesi, että ei koko kenttää voi hallita. Onko niin sitten, edustaja Tiusanen, että ei tarvitse yrittääkään sen jälkeen? Ja mitä sitten, jos tämä viedään johonkin muuhun keskusteluun, vaikkapa ilmastokeskusteluun, jossa aina sanotaan, että yksikin rikka on tärkeämpi, jos kaikki eivät osallistu, niin jotkut sanovat, että jos kaikki eivät osallistu, kenenkään ei kannata tehdä mitään, ja vastapelurit sanovat, että jonkun täytyy yrittää. Edustaja Seurujärvi. Arvoisa rouva puhemies, me kaikki varmasti kannatamme tietoyhteiskuntakehitystä tässä salissa ja liikenne- ja viestintävaliokunnassa, jossa asioita käsitellään, niin toivotaan tietysti tämän kehityksen myös jatkuva ja niin, että Suomi pysyy siinä kehityksessä mukana. Me kohtaamme myös tässä kehityksessä tilanteita niin kuin nyt, jossa ollaan tietyllä tavalla vedenjakajalla. On hyviä puolia ja on huonoja puolia, ja tässä asiassa varmasti nämä molemmat puolet ovat aivan totta, joita on tuotu esille. Itse kuitenkin tähän nyt mainittuun tuotesijoitteluun suhtaudun sillä tavalla pragmaattisesti, että meillä jo tänä päivänä valitettavasti löytyy, ei kylläkään virallisesti lainsäädännön kautta tuotesijoittelu, vaan piilomainonnan kautta nämä samat ilmiöt, jotka nyt tuotesijoittelulla tuodaan esiin, ja sillä tavalla poistetaan tämä piilomainonnan osuus, joka minun mielestä tuo paljon rehellisemmäksi tämän toiminnan. Nämä alan yhteiset pelisäännöt, itsesääntely ja kriittinen katsojapalaute, niin uskon paljon sen varaan tämän asian osalta. Nämä käytännöt tulevat muovautumaan ajan oloon, ja tämä varmasti tulee sitten tuomaan tietynlaisen toimintatavan. Vastauspuheenvuorot vielä edustajille Pulliainen, Tiusanen ja Karhu, ja sen jälkeen puhujalistaan. Edustaja Pulliainen. Arvoisa puhemies, edustaja Virolaiselle ystävällisesti ja vähän muillekin, että omistan 95% TV-sisältötuotantoyhtiön. Olen lukemattomia kertoja keskustellut tuottajiemme ja käsikirjoittajiemme kanssa, ja sen edustaja Virolaisen esittämän näkökulman eettisemmän linjan mukaisesti voi aivan hyvin toimia. Dokumenttituotannossakin niin homma on hoidettavissa, kun vaan pysyy kaidalla tiellä. Edustaja Tiusanen. Jään ehdottomasti edustaja Karhun näkökulman tuosta ilmastonmuutoskysymyksestä. Totean vain sen, että yleensä tämä on niin infiltroitunut toiminta
tämä ala, josta nyt keskustellaan, että siellä on sekä piilomainonta, indoktrinaatiota, että sitten tätä tuotesijoittelua. Ja niin kuin olemme todenneet, niin niiden välillä on varsin veteen piirretty raja. On tutkittu myös yhdysvaltalaisia ja muitakin elokuvia. Ihan 30-, 40-, 50-luvulla ne ovat olleet täynnä vastaavanlaista sijoittelua. Ja tämä on nyt niin totuttu asia. Ymmärrän tuon teidän ajatuksenne, että jollakin tavalla pitäisi yrittää hillitä, ja sillä tietysti myöskin kaikki ymmärrys. Edustaja Karhu. Onko niin, että jos tapahtuu jotain ei-toivottavaa, niin sitten me hyväksymme sen, esimerkiksi ei-toivottavaa lasten näkökulmasta, me hyväksymme sen, koska emme muuta voi. Jää hieman tällainen mielikuva. Mielestäni tämmöisiä ei-toivottavia asioita vastaan pitäisi kyetä tässä talossa nyt vähintään taistelemaan. Jos sitä sitten yritetään viedä muille aloille ja miettiä, että maassa tapahtuu jotain muuta ei-toivottavaa, jota me pyrimme karsimaan, ja se on vaikeaa, niin se, onko se vastaus, että me hyväksymme sen? Ja nyt sanotaan sitten, että kotimainen ohjelmatuotanto lisääntyy sitä mukaan, kun tätä mainontaa sallitaan, tai anteeksi, tuotesijoittelua ohjelmassa sallitaan, niin kyllä näin erittäin suurena vaarana yhtälössä todella tämän näkökulman, että se raha, joka sitä tuotetta sinne ohjelmaan ostaa, alkaa vaikuttaa myös näkökulmaan, jota se ohjelma kertoo. Edustaja Asell. Puhemies, tässä alkuun heti kannatan edustaja Karhun aiemmin tekemää esitystä, että tämä laki hyväksytään vastalauseemme mukaisena, ja näitä argumentteja, mitä tässä on jo aikaisemmin tuotu, niin myöskin kannatan ja pidän huolestuttavina. Itse sanon omasta television katselusta esimerkkinä, että olen aiemmin ollut aika sokea huomaamaan tuotesijoittelu tai piilomainontaa. Sen verran katsoo TV-ohjelmia, että on niin kuin kyllästynyt siitä eikä seuraa, mitä siellä missäkin kohtaa yritetty mainostaa, mutta nyt tällä hetkellä sitten, kun on ollut tämä kokeilu, missä TV-ruutuun tulee teksti, että tämä ohjelma sisältää tuotesijoittelua, niin annapas olla, kyllä on aika tarkkaan alkanut sitten katselemaan, että mitä se ohjelma sitten lopulta sisältää niitä tuotteita, ja ehkä sitten saattaa tämmöinen ohjelman viesti mennä siinä kohtaa ohi, että pelkona on vähän se, että kun tässä piilomainonta tai tuotesijoittelu nyt ikään kuin vapautetaan, niin se muuttuu entistä räikeämmäksi ja alkaa vaikuttaa ohjelmien sisältöihin. Ja myöskin, niin kuin tässä aikaisemmin tuli esille, niin asiaohjelmien sisällöt tulee sekoittumaan tämän mainonnan ja journalismin objektiivisuus sitten ja uskottavuus katoaa. Ja myöskin tämä lastensuojelullinen näkökulma on tietysti erittäin tärkeä, että lapset, jotka eivät sitten nuoren ikänsä takia pysty erottamaan sitä mainontaa, niin altistuvat tälle toiminnalle. Ja siinä mielessä tämä meidän tekemä vastalause on kyllä täysin aiheellinen. Edustaja Laxell. Arvoisa puhemies. Tuotesijoittelua on toteutettu jo pitkän aikaa esimerkiksi amerikkalaisessa televisiossa ja erityisesti filmeissä. Epäilen, että moni yritys on joutunut maksamaan ison tukun rahoja siitä, että yhtiön tuotteet ovat ilmestyneet elokuviin ja televisiosarjoihin ja tietysti samalla tuottaneet toivottavasti. Viime aikoina kotimaiset yksityiset TV-yhtiöt ovat omaksuneet käytännön, jossa ne tekstillä tuovat ilmi sen, että tässä tilanteessa on nyt tuotesijoittelua. Pidän hyvänä, että markkinoilta rahoituksensa hakeville TV-yhtiöille sallitaan vapaaehtoisia tapoja mainostamiseen. Sen sijaan jaan sivistysvaliokunnan kanssa huolen tuotesijoittelun sallimisesta lasten ohjelmissa. Ongelma on siinä, että alle kouluikäisille ja ala-asteen ikäisille lapsille ei ole aivan selvää, mitä tuotesijoittelulla tarkoitetaan. Alle kouluikäiset lapset eivät osaa lukea teksti-ilmoituksia tuotesijoittelusta, tai kun jo osaavat lukea, eivät ymmärrä, mistä tuotesijoittelussa on kysymys. Arvoisa puhemies.
Jo nykyisellään lapsille suunnatut mainoskampanjat, etenkin joulun alla, ovat varsin härskejä. Lapsille suunnattuihin mainoksiin liittyy myös lupauksia, joita ei myytävissä tuotteissa läheskään aina ole. Jotain rajaa tarvitaan alle kouluikäisille ja alle 10-vuotiaille lapsille suunnattuihin mainoksiin. Edustaja Alatalo. Vielä peräänkuulutan realismia, eli sitä maailmaa, missä me tällä hetkellä elämme. Jos tuotesijoittelu kokonaan kiellettäisiin, siihen kovin montaa kansainvälistä ohjelmaa voitaisiin ajaa näillä maksukanavilla. Ja kannattaisi nyt muistaa se, että tämä ei koske koko TV-ohjelmistoa. Se, mikä tässä nyt on tämä kipupiste, on se, että me olemme samaa mieltä tässä liikenne- ja viestintävaliokunnassa, että tuotesijoittelu pitää olla täyskielossa lastenohjelmissa, mutta se, että kun tulee näitä tilausohjelmia, jotain Disney-kanavaa tai muuta, niitä voidaan tilata milloin vaan. Ja silloin meidän lapset voi niitä nähdä. Ja me ei voida rajata sitä, että ne ei olisi siihen aikaan, kun lapset niitä katsoo. Ja tämä on erittäin ongelmallinen asia. Mutta joka tapauksessa niin minun mielestä tähän asiaan pitää palata kuvaohjelmalaissa. Ei niin, että me nonsaleerattaisiin nämä ongelmat. Tässä on hyviä pointteja myös tuossa vastalauseessa tähän asiaan. Mutta se, että tämä on vaan se maailman todellisuus tällä hetkellä, ja onpa siellä suomalaisiakin tuotteita noissa ollut. Mitä Pulliainen tuossa puhui, edustaja Pulliainen sanoi, että kun tehdään dokumenttia, niin käydään vaikka eräretkellä tuolla Lapissa, niin joku vene siellä tai kajakki on kuitenkin, ja siinä merkki näkyy. Sen myönnän, että sitten se on vaarallista, jos säännöllisesti ohjelmassa puffataan jotakin tuotetta tai merkkiä, jolloin se alkaa selvästi olla sillä tavalla kaupallinen vastikkeellisuus siinä kyseessä. Joka tapauksessa haluan tähän asiaan ehdottomasti suhtautua vakavasti. En millään tavalla aliarvioi sitä, koska 12-vuotiailla lapsilla ei ole vielä kriittistä ymmärrystä mainosten houkuttelevuuteen. Ja tässä mielessä me emme elä neitsellisessä ympäristössä enää. Ja sanotaan nyt, en ole koskaan ollut edes kauhean innostunut tuotesijoittelusta, mutta kun se kerran on olemassa näillä kaupallisilla kanavilla. Se on myös Yleisradion kanavilla, mutta sitähän tässä ei nyt ole kysekään. Niin siinä mielessä minä en voi tätä muuta kuin olla hyväksymässä tämän nyt tälle erää, ja asiaan palataan siinä vaiheessa, jos se on korjattavissa. Edustaja, vastauspuheenvuoro, edustaja Karhu. Arvoisa puhemies, kyllä tässä aika heikolla ollaan, kun joudutaan luottamaan pelkästään alan itsesäätelyyn. Viestintävirasto on ilmoittanut ongelmat valvonnan suhteen, ei ole tarkkarajaista, miten he sitä pystyvät valvomaan, ja heidän perustelunsa ovat aivan selvät. Ja oikeastaan tuntuu siltä, että ainoa aito valvoja tälle tulee olemaan kilpailija, joka näkee tuotettaan puffattava liikaa, kuten edustaja Alatalo tässä totesi. Ja sen vuoksi mielestäni olemme tekemässä nyt aika kestämätöntä lainsäädäntöä. Puhui lista, edustaja Seurujärvi. Arvoisa herra puhemies, voisi helposti kuvitella, kun katsoo salia, että tämä on pieni ja vähäpätöinen asia, mutta kyllä tässä on todistettu puhujien toimesta tämän asian merkittävyys moniin suomalaisiin koteihin ja etenkin perheisiin, joissa lapset ovat television katsojia. Siltä osin pidän hyvin tärkeänä, että tätä keskustelua täällä käydään, ja sitä käytiin jo valiokunnassa, ja sitä tullaan tietysti käyttämään kuvaohjelmalain kokonaisuudistuksen yhteydessä. Tämä olkoon jo esikeskustelua siihen liittyen. Tuossa valiokunnan puheenjohtaja hyvin asianmukaisesti kävi läpi tämän valiokuntakäsittelyn ja tämän lain sisällön. En mene siihen, poimin täältä vain nämä muutamat kohdat, jotka liittyvät tähän tuotesijoitteluun, jonka osalta tämä keskustelu on täälläkin tänään käyty. Ensinnäkin täytyy tietoyhteiskuntakehityksestä todeta se tosiasia, että sitä juna ei pysty pysäyttämään. Me voimme toki kansallisella lainsäädännöllä vaikuttaa erilaisiin asioihin, mutta käytännössä tietoyhteiskunta on globaali, maailmanlaajuinen, ja tänä päivänä verkoissa bitit kulkevat yli kansallisten rajojen ja kansallisen sääntelyn. Tämä näkyi hyvin tuossa edustaja Virolaisen mainitsemassa
operaattorivierailussa, jossa tämän päivän nykyteknologiaa esiteltiin valiokunnan jäsenille. Siinä kyllä tämän tilausohjelmapohjaisen toimintamallin kautta jo käytännössä tämä mahdollisuus tällaiseen sääntelyyn niin on käytännössä mahdotonta. Eli siinä mielessä tietoyhteiskuntakehitys on jo vienyt tämän mahdollisuuden ohi. Se on vain todettava fakta. Itse asiassa tässä vastalauseen tekijöiden vastalauseessa todetaan tämä sama asia, jossa todetaan alakoululaisten katseluaikaan esitettävien ohjelmien kieltämisestä, että käytännössä tämä on kuitenkin vaikeaa, jollei mahdotonta. Siis se on käytännön fakta, joka tässä on myös todettu. No, olemmeko me kuluttajat, katsojat sitten täysin kaupallisten kanavien armoilla ja kaikki kritiikittömästi nieleviä? Tätä en usko. Mielestäni tänä päivänä tietoyhteiskuntakehitys on päinvastoin vienyt siihen suuntaan, että kriittisyys on kasvanut, ja siksi uskon, että katsojakriittisyys ja katsojapalaute tässäkin asiassa tulee olemaan paras ohjain. Mitä tulee lapsiin ja lasten oikeuksiin, lasten suojeluun, se on erittäin tärkeä ja keskeinen asia, ja siinä lainsäätäjän täytyy tehdä kaikki voitava, mutta muistutan kyllä perheiden ja vanhempien vastuuta myös television katsomisessa. Sitä ei voida ulkoistaa tässäkään tapauksessa lainsäätäjälle eikä kenellekään ulkopuoliselle toimijalle. Itse olen enemmän huolissani kahden lapsen isänä siitä, minkälaista ohjelmaa tulee televisiosta lasten katsomisaikaan. Olen suorastaan järkyttynyt siitä, että aamulla ensimmäisenä, kun jonkun lasten ohjelmakanavan avaa ja 4-vuotias tytär alkaa sitä lasten ohjelmaa katsomaan, niin siellä ammutaan aseilla ja raketeilla ja lasereilla ja muilla. Eli ehkä enemmänkin huolta pitäisi kiinnittää siihen, minkälaista ohjelmaa tulee. Tässä tapauksessa, kun puhutaan tuotesijoittelusta, niin käytännössä tuodaan esille nyt minun mielestä piilomainontana jo suurimmaksi osaksi esiintyvää vastaavaa tuotesijoittelua. Ja tämän kokeilun, joka televisiossa on ollut, niin olen itse kokenut positiivisena. Se on tietysti ollut hämmentävää, mutta se käytännössä kertoo ja avaa sitten sen tuotesijoittelun ja vie sitten piilomainonnalta mahdollisuuden. No, edelleen tämä alan itsesääntely, pelisäännöt ja kriittinen katsojapalaute on mielestäni se kolmiyhteys, joka sitten tulevaisuudessa on keskeisessä roolissa. Ja toki lainsäätäjät sitten tämän kokeilun kautta arvioivat tilannetta ja kuvaohjelmalain kokonaisuudistuksen yhteydessä sitten vielä tekevät johtopäätökset myös tämän lainsäädännön jälkeen. Edustaja Martti Korhonen. Tuossa esittelypuheenvuorossani sanoin, niin maailmahan ei varmasti pysähdy tähän, eikä tämä niin korjaa kaikkea, eikä ehkä kaikilta osin toimi selkeyttävänäkään. Tämä mediakenttä on muuttunut niin rajusti, mutta ennen kuin edustaja Laksi lähtee pois, niin haluan nyt selvästi kumminkin sanoa, että liikenne- ja viestintävaliokunta pitää tuotesijoittelun ehdotettua täyskieltoa lasten ohjelmissa välttämättömänä, että tulee selvälle, että mitä tässä nyt niin kuin päätetään, että lasten ohjelmissa se on kiellettyä, että ei siinä ei ole mitään epäselvää, mutta se mitä sivistysvaliokunta sitten esitti, eli pantaisiin aikarajoja, milloin ei saisi tällaisia ohjelmia lähettää, niin se on tänä päivänä vaan mahdottomuus toteuttaa, niin kuin tässä vastalauseen esittelijä edustaja Karhukin totesi, niin me vaan nyt eletään sellaisessa maailmassa, että se aika, se juna meni jo. Ei sille voi mitään, että ohjelmasisältöjä on saatavissa mihin aikaan kelloa tahansa, eli se ei niin kuin korjaudu sillä. Se, että korjaako tämä esitys sit epäselvää käytäntöä tällä hetkellä, mikä meillä on, tekee sen selvät pelisäännöt joiltakin osin, sille ei se varmasti täysin sitä korjaa. En oikein siihen usko, koska tämä muuttuu itse asiassa, ei nyt voi ihan sanoa ehkä päivittäin tämä tilanne, mutta melkoisen nopealla
nopealla aikataululla. Operaattorit tuo koko ajan uutta niin kuin tilalle tähän päivään. Ja kun meillä on tällä hetkellä jo niin tämä mediakenttä pirstaloitunut moneen osaan, että eihän esimerkiksi nettiä valvo enää kukaan. Ja jos me puhutaan tästä kuvaohjelmapalvelulaista, joka on kuvaohjelmalaista ja sen kokonaisuudistuksesta, se on todella merkittävä. Ja siinä pitää käydä koko tämä mediakenttä ja sisältötuotanto läpi ja katsoa, mihin saadaan niitä reuna-alueita sitten vietyä ja mahdollisesti tilannetta hallintaan. Mutta todella vaativa toiminta-alue, toimintakenttä, ja ymmärrän huolen ja olen samaa mieltä lastenohjelmien ja lapsien osalta kyllä hyvin pitkälle näistä. Edustaja Alatalo. Puhemies, tosiaan tässä me olemme olleet realismin edessä ja nimenomaan olemassa oleva mediamaailma muuttuu todella voimakkaasti, ja minun mielestäni tässä kuitenkin on lähdetty säätelemään jollain tavalla, ja seuraava hallitushan vain voi vaikka tiukentaa, koska direktiivihän ei sitä estä. Se on ihan poliittisesta tahdosta kiinni. Mutta sanoisin myös sen, että tämä oli hyvä ratkaisu, että tämä lastenohjelmat on suojattu, mutta todellakin näin sen omassa perheessäni, kun tilataan kortin kautta elokuvia ja ohjelmia mihin aikaan vaan, niin tämä valvominen on erittäin vaikea. Ja todella, niin kuin puheenjohtaja Korhonen tuossa sanoi, valiokunnan puheenjohtaja, niin internetin valvonta on vielä vaikeampaa. Siellä on todella paljon tuotesijoitteluja ja mainosmaailmaa, ja niin sanottu kuvaohjelmalaki tulee olemaan todella haasteellinen. Millä me voimme rajata sitä maailmaa, joka kulkee jo omaa vauhtia? Ja sanon sen, että jos viestintävirasto on tässä ollut kielteinen ja kriittinen, niin kyllä heiltä tulee myös kyllä edellyttää, että he puuttuvat tuotesijoittelun yliheittoihin, ja lasten suojeleminen heidänkin osaltaan on median haitolta on välttämätöntä. Itse mainoksen ja toimituksellisen aineiston valvonta on minullekin vanhana journalistikoulutuksessa aina, se on kova kysymys, ja esimerkiksi nämä autojen esittelyt ja ruokaohjelmat ja nämä, niin näissähän mennään koko ajan siinä rajapinnalla, että milloin ollaan mainonnan puolella. Ja vielä lopuksi sanon sen, että kyllä vastuuta on myös perheissä, mitä lapset saavat katsoa ja milloinka se netti laitetaan myös kiinni. Mediakasvatusta tulee vahvistaa myös kouluissa, ettei uskota kaikkia sitä, mitä tuota tuutista tulee. Ja voidaan selvästi näyttää, vaikka siellä kuin olisi suomalainen tuote sijoitettuna, että tämä on nyt selvää mainontaa. Edustaja Karhu. Arvoisa puhemies, tämä laki on kyllä erittäin epätarkka perusteluitaan myöten, eli tulkinnanvaraa on hyvin paljon. Siellä on pyritty luomaan niitä määritelmiä, mutta ne eivät kyllä ole käytännön elämässä toimivia. Hän on niin väliä, että niiden väliin mahtuu kaikki mahdolliset. Esimerkiksi tämä nyt, että laki sallii tämän muun kuin merkittävän arvokkaan tarpeesta ja palkinnon, että niitä voidaan sijoittaa myös lastenohjelmiin sekä uutis- ja ajankohtaislähetyksiin, niin tekisi mieli sanoa, että määritelkää tarpeisto, määritelkää tuote, joka voidaan. Eli se raja on kyllä ihan veteen piirretty viiva. Ja sitten tässä tämä viestintäviraston rooli, niin kyllä se vaikeaksi menee, jos he joutuvat alkamaan hankkia näyttöä siitä, että onko se tuotesijoittelu vastikkeellista vai ei, kun se vastike on voitu antaa lukuisilla eri tavoilla tai erilaisissa sopimuksissa. Eli miten he ihmeellä he sen selvittävät ihan aidossa käytännön elämässä. Ja sitten totean tähän loppuun vielä, että kyllä kriittinen katsoja totta kai huomaa, mutta hän tarvitsee äärettömän paljon tietoa, yleissivistystä tietääkseen, milloin häneen yritetään vaikuttaa tai vaikutetaan. En nyt puhu mistään ihan hömppäohjelmista, vaan tämmöisistä makasiiniohjelmista, joiden niidenkin määritelmä oli, että jos minkälaisella otteella ne on tehty, onko ne sitten sellaisia, että niihin saa laittaa tuotesijoittelua vai ei. Niin tässä on niin todella suuri vaara, että käy kuten eräät kriittiset asiantuntijat valiokunnassa totesivat, että rahalla aletaan ostaa myös näkökulmaa. Edustaja Sasi. Hallituksen esitys ei ollut aivan ongelmaton perusoikeuksien kannalta, ja tämä oli perustuslakivaliokunnassa lausunnolla. Ja perusongelma oli se, että oli rinnastettu ihan kaupallinen mainonta ja poliittinen mainonta, ja lähtökohta oli sama, sitten oli tehty tiettyjä poikkeuksia poliittisen mainonnan osalta. Kuitenkin lähtökohta on se, että poliittinen viestintä on sananvapauden ydintä, ja siihen pitää suhtautua erittäin suurella kunnioituksella. Ja perustuslakivaliokunta lausunnossaan viittasi myöskin Euroopan ihmisoikeussopimuksen 10 artiklaan, ja meillä on oikeuskäytäntöä myöskin Euroopan ihmisoikeustuomioistuimen osalta koskien poliittista mainontaa.
Ja perustuslakivaliokunta lähti ja laittoi myöskin perustuslakikynnyksen taakse siitä, että tämä poliittinen maininta pitää erottaa sieltä omaksi tyypikseen ja lähteä siitä, että se lähtökohtaisesti on sallittua, sille ei sitä rajoituksia, mutta sitten tietyillä perusteilla sille voidaan nostaa rajoituksia. Ja täytyy sanoa, että tältä osin oli erittäin hyvä, että tämä 31 pykälä tässä laissa, niin se on kirjoitettu uuteen muotoon, ja tosiaan nyt poliittinen maininta ja kaupallinen maininta erotetaan keskenään. Ja täytyy edelleen vielä korostaa sitä, että mitä tähän poliittiseen mainintaan tulee, niin siellä täytyy olla erityisen painavia perusteita, jotta voidaan ihan ajallisen sijoittelun tai muunkin osalta asettaa sille rajoituksia, koska lähtökohta on se, että poliittisen viestinnän pitää olla mahdollista kaikkialla, kaikkina ajankohtana, kaikille kansalaisryhmille. Edustaja Alatalo. Puheenjohtaja, nyt täytyy sanoa, lakivaliokunnan puheenjohtaja, että tässä liikutaan todella hyllyvällä suolla, koska esimerkiksi ihan normaalit viihdeohjelmat, missä poliitikot vierailevat, niin siellä on myös ikään kuin poliittista mainontaa tavallaan, koska se retoriikka voi olla sitä. Ja tässä on ihan samasta asiasta kysymys, että olemassa oleva maailma on muuttunut. Politiikkaohjelmat ei ole enää erikseen, vaan poliitikot ovat myös viihdeohjelmissa mukana, he ovat kaapelikanavilla, he ovat internetissä. Ja tämä on erittäin vaikeasti valvottava, että missä vaiheessa esimerkiksi lähdetään suosimaan jotain tiettyä poliittista suuntausta. Mikael Jungner oli vierailulla Tampereella keskustalehtimiesten paneelissa, kysyi häneltä, millä tähtäimellä objektiivisuutta esimerkiksi noudatetaan. Jos siellä tehdään tuppilautaohjelma pääministeristä, niin pitäisikö siellä olla myös toisaalta ohjelma sitten siitä, miten tärkeää yhteiskunnan työtä nuorisosäätiö tekee. Ja tässä nimenomaan Jungner vastasi, että ei voi enää lähteä sekuntikelloa kahdessa mittaan, niin kuin ennen vanha ohjelmaneuvostot mittasi, että miten poliittinen puolueettomuus toteutuu. Eli meidän täytyy luottaa siihen, että mediassa osataan toimia. Aika paljon tässä myös on tätä itsekontrollia täytyy olla ja tämmöistä hallintaa. Kaikkia ei voi kirjata ihan täydellisesti lakiin. Edustaja Martti Korhonen. Arvoisa herra puhemies, tuo mitä perustuslakivaliokunnan puheenjohtaja tuossa totesi, niin näinhän se on ja tästä syystä hän selkeytettiin näitä tekstejä, että tulee selvästi ja selkeästi sanottua se, mitä myös tahdotaan. Mutta tästä tuotesijoittelusta vielä, että kyllähän tässä on ongelmia, ei sitä kukaan kiellä, eikä kannata kieltääkään, että näitä tämä pitää sisällään. Mutta toisaalta pitäähän tässä myös nähdä se, että tämä vie myös asioita eteenpäin, että nyt tulee velvollisuus ilmoittaa tuotesijoittelusta. Aikuisten ihmisten kohdalla on joku sanonut, että se lisää medialukutaitoa, no en minä tiedä lisääkö se tai vähentääkö se. Nyt kun koeluontoisesti on ilmoitettu, tai tämä on ollut käytössä, että täällä on ollut palkki, jossa lukee, että tähän ohjelmaan on pantu tuotesijoittelua ja olen yrittänyt sitä katsoa, niin ehkä edustaja Asel on huomattavan paljon tarkempi silmäinen kuin minä, mutta en minä nyt niin hirveästi ole kyllä pystynyt sieltä niitä erottamaan, vaikka olen oikein niin kuin yrittänyt sitä varten katsoa sitä. Et tällä tuotesijoittelulla ja tällä ilmoitusvelvollisuudella, niin sillä on myös toinenkin puoli tietenkin olemassa. Ja tämä keskustelu oikeastaan ei ole ollenkaan nyt käynyt läpi sitä, että antaako tämä nyt sitten mahdollisuuksia. Tätä on perusteltu hyvin pitkälle sillä, että tämä antaa kotimaiselle tuotannolle lisää mahdollisuuksia, joka minusta on sinänsä tämmöisellä kielialueella oma itseisarvonsa, jos se sen tekee. Olen vähän skeptinen, että vaikuttaako se ja minkä verran se vaikuttaa. Kyllä kai siinä käy niin, että joku ottaa sitä rahaa sieltä välistä, eikä se hirveästi ehkä siihen tuo, mutta jos tässä kansainvälisessä kilpailussa tämä meidän osaaminen elokuvan teossa ja dokumenttien teossa ja niin edelleen halutaan säilyttää, niin jostakin pitää vaan löytyä se rahoitus. Ja jos tämä edesauttaa sitä asiaa, niin se on tietenkin ihan se positiivinen puoli, jonka tästä voi niin kuin hakea, joka tuo sitä lisäarvoa. Mutta kuten sanottu, niin kyllä tähän aukkokohtia jää hyvin paljon, ja tämä kuvaohjelmalaki tulee olemaan todella, todella merkittävä lainsäädäntö, johon liittyy sitten koko tämä mediakenttä. Edustaja Seurujärvi. Arvoisa puhemies, tässä on puheenvuorossa viety asiaa suuntaan jos toiseen positiiviseen ja negatiiviseen suuntaan, mitä tästä seuraa. Ehkä kuitenkin kannattaa lähteä nyt liikkeelle siitä, että suomalaisessa mediaympäristössä ei kuitenkaan kovin voimakkaisiin ääriliikkeisiin olla totuttu ja tuskin tämänkään lainsäädännön kautta tullaan tottumaan. Edelleen alan itsesääntely meillä kuitenkin on olemassa, toimii. Sitten katsojakriittisyys on Suomessa kohtuullisen hyvällä tasolla ja kaiken lisäksi tämä seuranta ja valvonta, jota muun muassa liikenne- ja viestintävaliokunta on tämän lain yhteydessä korostanut, niin tulee hoitaa asianmukaisesti niin, että kun sitten kokonaisuudistusta tullaan
lainsäädäntöön tekemään, niin tarvittavat mahdolliset muutokset voidaan sitä kautta sitten vielä tehdä, mikäli siihen on tämän lain osalta tarvetta. Yleiskeskustelu on nyt päättynyt. Asian käsittely keskeytetään. Ensimmäiseen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 4. asia. Käsittelyn pohjana on liikenne- ja viestintävaliokunnan mietintö numero 1. Nyt päätetään lakiehdotuksen sisällöstä. Käydään keskusteluun. Edustaja Seurujärvi. Arvoisa puhemies, täällä on keskusteltu tänään tietoyhteiskuntakehityksestä ja tämä hallituksen esitys liittyy tähän kokonaisuuteen. Sitä mukaan, kun tietoyhteiskunta etenee ja kehittyy, niin lainsäädäntöä parsitaan. Joskus sitä parsitaan perässä, joskus sitä parsitaan ajassa ja joskus sitten tulevaisuutta silmällä pitäen. Tässä tapauksessa varmasti voimassa olevaa lainsäädäntöä tullaan parantamaan sekä vakiokorvauksen että vakiohyvityksen korottamisella, joka sillä tavalla parantaa kuluttajan oikeuksia. Sitten tässä on kustannussuuntautuneen hinnoittelun poistaminen, joka lakimääräisesti on aiemmin ollut olemassa. Ja todetaan se, että huomattava markkinavoima yritysten osalta viestintämarkkinalaki antaa mahdollisuuden tällaiseen sääntelyyn. No, merkittävästä viasta tai häiriöstä tulee jatkossa ilmoittaa kuluttajalle. Se on kuluttajaoikeuksia parantava asia. Ja ehkä tämä merkittävin, josta valiokunnassakin keskustelua käytiin, oli tiedonsiirtonopeuden vaihteluvälin ilmoittaminen sopimuksessa. Tähän liittyi tällaisen takautuvan lainsäädännön käyttöön ottaminen, joka on periaatteessa hyvin ristiriitainen asia. Itsekin sitä asiaa kriittisesti valiokunnassa olin käsittelemässä, mutta kun tässä yhteydessä todettiin se tosiasia, että käytännössä laajakaista liittymien suuri määrä ja sopimusten tyypillinen pitkä kestoaika olisi johtanut siihen, että mikäli takautuvasti ei voimassa oleviin sopimuksiin tätä tiedonsiirtonopeuden vaihteluväliä olisi otettu, niin kuluttajien aseman osalta parannusta ei oltaisi saatu aikaan. Kuitenkin tiedonsiirtonopeus on ehdottomasti niitä keskeisimpiä laajakaista palvelun osia, ja siltä osin on hyväksyttävää, että tämä tiedonsiirtonopeus tullaan sitten ilmoittamaan myös takautuvasti voimassa oleviin sopimuksiin. Edustaja Alatalo. Arvoisa puhemies, Suomessa oli vuoden 2009 lopulla yli 2 200 000 laajakaista liittymää, joista 75% on kuluttajaliittymiä. Laajakaista sopimuksia tehdään sekä määräaikaisina että toistaiseksi voimassa olevina. Voimassa olevan viestintämarkkinalain mukaan, siis nykyisen lain mukaan, viestintäpalvelusopimuksessa on mainittava tarjottavien palvelujen laatu ja ominaisuudet. Tämä on tullut erittäin kriittiseksi asiaksi tuolla haja-asutusalueilla, missä tiedonsiirtonopeus on saattanut vaihdella hyvinkin paljon, ja ihmiset ovat ärsyyntyneet, kun siellä joku on ladannut elokuvaa, niin toinen ei ole pystynyt sitten lähettelemään sähköposteja. Tämä viestintäpalvelun sopimus, niin siinähän on mainittava näiden tarjottavien palvelujen laatu ja ominaisuudet. Viestintäpalvelun toimituksessa on viestintämarkkinalain mukaan virhe, jos palvelun laatu tai toimitustapa ei vastaa, mitä voidaan katsoa sovitun. Ja laajakaista liittymällä on kuitenkin ominaista, että palvelun yhteysnopeus tosiaan vaihtelee. Me saimme kritiikkiä teleoperaattoreilta, että heitä lähdetään tällä tavalla kurmuuttamaan ja tiukentamaan ja asettamaan sanktioita, mutta kuluttajan voi olla vaikea arvioida, millaisen palvelun toimittamista hän maksaa ja milloin palvelun toimittamissa on virhe. Ja näistä syistä esityksessä ehdotetaan, että viestintäpalvelusopimuksessa olisi mainittava myös laajakaista yhteyden tiedonsiirtonopeuden vaihteluväli. Siis me emme pyydä sitä, että se täysin tarkasti täytyy määritellä se nopeus, mutta että mikä se kapasiteettiväli on laajakaistassa, ja näin asiakas voi olla siitä sitten tietoinen, kun hän sopimuksen tekee.
kannattaako sitä tehdä ollenkaan. Laajakaistapalveluthan ovat hyvin monimutkaisia tuotteita ja nopeuteen vaikuttavat monet seikat. Päätelaitteiden ominaisuudet, ne vaihtelevat hyvin paljon kansalaisilla. Käyttäjät tekevät tietokoneellaan ja internetillään erilaisia asioita. Niin kuin sanottu, joku jopa voi ladata elokuvia, joka vaatii todella paljon kapasiteettia. Toinen katselee vain sähköposteja. Käyttäjän sijainti tai liikkuvuus on vastaavia tekijöitä. Aika paljon näkee esimerkiksi junissa tällä hetkellä läppärin kanssa. Siellä ihmiset tekevät työtä ja välillä pätkii tietysti sitten, kun junassa ollaan. Sekään ei ole vielä meillä täysin aukotonta, kun liikutaan kulkuvälineille, että miten nämä yhteydet toimii. Ehdotettu säännös siis ei edellytä teleyritykseltä tarkan nopeuden määrittelyä, vaan ainoastaan siis tätä vaihteluväliä. Ja kyllä ymmärrän tietysti sen kritiikin. Ainahan teleyritykset ovat valittaneet, jos jotain säännöksiä luodaan, mutta tässä asiassa kuitenkin haluamme olla kuluttajien puolella. Ja myös siis merkittävästä viasta tai häiriöstä on ilmoitettava käyttäjälle. Teleyrityksen tulisi jatkossa ilmoittaa siis viestintäverkossa tai viestintäpalvelussa ilmenevästä viasta tai häiriöstä, kun se on merkittävä. Viestintäviraston lisäksi ja välittömästi myös siis palvelukäyttäjälle. Ja valiokunta on sitä mieltä, että viestintäverkon tai viestintäpalvelun vikaa tai häiriötä koskevalla tiedolla saattaa olla monien käyttäjän arjen kannalta tai toimeentulon kannaltakin erittäin suuri merkitys. Ajatellaan vaikka nykypäivän maanviljelijöitä. Kyllä tänä päivänä maanviljelijä käyttää aika paljon internettiä ja nimenomaan tietokoneen varassa eletään esimerkiksi maaseudulla hyvin paljon. Ja siellä täytyy olla tieto siitä, että onko häiriö tulossa vai ei. Minullekin on Pirkanmaalla tullut valituksia, kun välillä netti on ollut kiinni tuolla Mäntän seudullakin viikkokausia välillä ja on ollut tällaisia häiriöitä, ei koko ajan, mutta siis pätkittäin. Ja tämä on sellainen asia, jossa täytyisi silloin kyllä teleoperaattorin olla yhteydessä ja ilmoittaa, että nyt on tällaisia mahdollisia häiriöitä tulossa. On puhuttu myös vakiokorvauksesta ja vakiohyvityksen korottamisesta ja näin on nyt siis, viestintäpalvelun toimitus on lähtökohtaisesti viivästynyt, niin silloin pitäisi olla tämä korvaus ja nyt sitten esityksellä ehdotetaan vakiokorvauksen ja vakiohyvityksen määrää korotettavaksi siten, että korvausten määrä olisi jatkossa 20 euroa kultakin alkavalta viivästysviikolta ja kuitenkin enintään 160 euroa. Tästä on esitetty kriittisiä näkemyksiä nimenomaan teleyritysten taholta ja he ovat sanoneet, että nykyiset korvaussäännökset olisivat riittäneet, mutta minä näen kyllä tämän, niin kuin valiokuntakin, että tämä on tärkeä, jotta me voimme taata riittävän kehityksen varsinkin haja-asutusalueille ja koko Suomeen. Valtiohan on sikäli ottanut tässä otteen, että hallituksella on nyt siis ohjelma, jolla pyritään laajakaistakapasiteettia parantamaan vuoteen 2015 mennessä ratkaisevasti. Kiitos. Yleiskeskustelu on nyt päättynyt. Ryhdytään yhdyskohtaiseen käsittelyyn. Eduskunta hyväksyy lakiehdotusten sisällön mietinnön mukaisena. Lakiehdotusten ensimmäinen käsittely on päättynyt. Ensimmäiseen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 5. asia. Käsittelyn pohjana on valtiovarainvaliokunnan mietintö numero 12. Nyt siis päätetään lakiehdotusten sisällöstä. On keskustelu. Sitä ei synny. Keskustelu on päättynyt. Ryhdytään yksityiskohtaiseen käsittelyyn. Tässäkin eduskunta hyväksyy lakiehdotusten sisällön mietinnön mukaisen. Lakiehdotus ensimmäinen käsittely on päättynyt. Eduskunnan seuraava täysistunto on huomenna perjantaina 26. päivä maaliskuuta kello 13. Tämä istunto on päättynyt.